Hei, tervetuloa tänne Papuja-pallon parhaaksi siirtymään kestäviin ruokavalioihin iltaan. Olen Satu Jyväkorpi, toimin valtion ravitsemusneuvottelukunnan pääsihteerinä ja mulla on ilo ja kunnia toimia tämän tilaisuuden puheenjohtajana. Tässä näkyy tämän illan ohjelma. Tosiaan tämän lyhyen avajaispuheenvuoron jälkeen niin Niina Kaartinen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta tulee kertomaan uusista ruokasuosituksista ja miten ravintoaineiden riittävyyttä niissä on mallinnettu ja mikä on palkokasvien rooli näissä mallinnuksissa ja suosituksissa. Sen jälkeen meillä on kello 17.35 papumiestutkimuksessa. Siellä kerrotaan, miten miesten terveyteen vaikutti se, että osa ruokavalion lihasta vaihdetaan tämmöisiin paputuotteisiin. Ja sitten illan viimeiseksi meillä on tällainen luento siitä. Marjatta Vahvaselkä Lukesta kertoo, miten tuupata papupastan valintaan ravintolaympäristössä. Eli kaikki on tosi, tosi kiinnostavia luentoja. Ja sitten näiden luentojen jälkeen meillä on tällainen keskustelu. Ja tässä on tosiaan tällainen linkki. Presema.helsinki.fi kautta papuja pallon parhaaksi. Osallistukaa ihmeessä keskusteluun, lähettäkää meille kysymyksiä, kommentteja. Tosi mielellään niitä sitten täällä käydään läpi tänä iltana. Ja jos sitten on jotain teknisiä ongelmia tässä tämän lähetyksen aikana, niin kannattaa ensin tsekata, että onko oma selain mykistettynä. Tuossa on noita vinkkejä. Ja sitten jos on ihan ylitsepääsemättömiä vaikeuksia, niin täällä on tällainen tekninen tuki, joka auttaa tämän webinaarin aikana. Tuossa on tuo puhelinnumero löydettävissä. Eli sydämellisesti tervetuloa kaikille mukaan. Ja tosiaan ihan pieni alustus tässä minulla kerron kuten ehkä tiedättekin, niin valtion ravitsemusneuvottelukunta on työstänyt kohta noin vuoden ajan kansallisia ravitsemussuosituksia, jotka perustuu näihin pohjoismaisiin suosituksiin. Tosiaan näitä pohjoismaisia ravitsemussuosituksia on ollut laatimassa yli 300 tutkijaa ja asiantuntijaa Pohjoismaista ja Baltian maista. Ja tähän valtavaan työhön on mennyt noin 4 vuotta. Ja tämä on sellainen niin valtava tieteellinen työ, mitä ollaan tehty, niin tähän ei olisi mitään mahdollisuutta kansallisella tasolla tehdä mitään tällaista. Ja sen takia näissä kansallisissa suosituksissa ei enää avatakaan sitten näitä tehtyä tieteellistä näyttöä uudestaan. Nämä kaikki pohjoismaiset katsaukset, mitä on tehty eri vaikka ravintoaineista tai sitten näistä ruokaryhmistä tai sitten muista terveyteen ja ravitsemukseen liittyvistä tai sitten ympäristöön liittyvistä tekijöistä, niin nämä on löydettävissä tästä linkistä, mikä tässä näkyy. Ja tosiaan kansallisissa ravitsemussuosituksissa keskeistä on ravitsemuksellinen riittävyys ja tämä ruokavalion terveysvaikutukset. Ja tämän lisäksi on näissä uusissa suosituksissa otetaan huomioon aiempaa enemmän myös tämän ruokavalion ympäristövaikutuksia. Ja niitä on tarkastettu sekä kansallisella että globaalilla tasolla. Sinänsä pohjoismainen tämä suositus, niin tämä suosittelee tällaista kasvipainotteista ruokavaliota. Ja siinä esimerkiksi palkokasveilla on erittäin iso ja tärkeä rooli. Miten palkokasvit sitten näkyy näissä pohjoismaissa ruokasuosituksissa? No, ekanakin on havaittu, että niiden runsas kulutus on yhteydessä pienempiin tämmöisiin kroonisten sairauksien riskeihin. Ja nämä palkokasvit sisältää runsaasti proteiinia, vitamiineja, kivennäisaineita ja kuituja. Ja sen takia nämä palkokasvit onkin nyt ensimmäistä kertaa niin tunnistettu tällaiseksi omaksi ruokaryhmäkseen proteiinin lähteenä. Kun esimerkiksi vaikka niissä aikaisemmissa sekä pohjoismaissa että kansallisissa suosituksissa, niin palkokasvit oli siellä muiden kasvisten, marjojen ja hedelmien joukossa, eli niitä ajateltiin vain osana kasvisryhmää, mutta nyt ne on sitten ihan omana ruokaryhmänään. Ja palkokasveilla kehotetaan korvaamaan tätä lihan määrää ruokavaliossa. Se on sekä ympäristöystävällistä että terveydelle hyväksi.
Tosiaan palkokasveilla on hyvin pieni ympäristövaikutus ja esimerkiksi palkokasvit sitoo ilmakehän typpeä maaperään ja siten vähentää näiden typpilannoitteiden tarvetta. Entä sitten, onko linkkejä hallitusohjelmaan? No itse asiassa hallitusohjelmassa sanotaan, että maanviljelyksessä kannattaisi panostaa valkuaisomavaraisuuteen lisäämällä valkuaiskasvien viljelyä, jolloin tämä huoltovarmuus ja ruokaturva paranee ja sitten lopputuotteen kotimaisuusaste nousee. Ja esimerkiksi suomalainen elintarviketeollisuus on kiinnostunut palkokasveista, mutta tällä hetkellä kotimaisia raaka-aineita ei ole semmoiseen laajamittaiseen tuotantoon saatavilla. Sen takia useissa näissä palkokasvielintarvikkeissa niin käytettyjä näitä valkuaisaineita niin joudutaankin hankkimaan tällä hetkellä ulkomailta. Jos tähän suomalaiseen tuotantoon investoidaan, niin nämä kasviproteiinilähteet voi olla tulevaisuudessa kokonaan kotimaisia. Suomessa tällä hetkellä kasvaa lähinnä näistä palkokasveista niin herne ja härkäpapu, ja näistäkin suurin osa käytetään rehuksi. Eli suomalaiset käyttää hyvin vähän palkokasveja, eli keskimäärin noin 13 grammaa päivässä, että meillä on tässä paljon parantamisen varaa. Mutta ihan tämä oli vain tällainen lyhyt alustus ja haluaisin toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi näiden kansallisten ravitsemussuositusten julkaisutilaisuuteen. Se järjestetään 27.11. täällä Arpeanumissa, tai sitten siihen se live striimataan, eli siihen voi osallistua myös etänä. Ja jos joku haluaa täältä nyt sinne ilmoittautua, niin mulle vaan sähköpostia, niin se onnistuu sillä. Ja nyt sitten päästään tähän illan varsinaiseen ohjelmaan. Tervetuloa Niina Kaartinen. Hän kertoo uusista ruokasuosituksista ja ravintoaineiden saannin riittävyydestä, että mikä siinä on palkokasvajien rooli. Ole hyvä. Oikein hyvää iltapäivää, tai oikeastaan iltaa minunkin puolestani. On tosi hienoa olla yhdessä teidän kanssa palkokasviaiheiden äärellä tänään. Olen siis Niina Kaartinen, tuun Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Ja tosiaan tänään on tarkoitus kertoa uusien ruokasuositusten mukaisista ruokavalioista, niiden ravintoaineiden saannin riittävyydestä ja palkokasvien roolista niissä. Eli toisin sanoen esittelen tänään väestötasolla tekemämme mallinnustyön tuloksia. Tämä mallinnustyö tehtiin nyt keväällä ja sen tarkoitus oli tukea näiden kansallisten ravitsemussuositusten päivitystyötä. Haluankin tässä vaiheessa nostaa esiin ja kiittää yhteistyötahoja tämän mallinnustyön takana. Eli THL:n asiantuntijoiden lisäksi mallinnuksia oli suunnittelemassa valtion ravitsemusneuvottelukunnan pääsihteeri Satu Jyväkorpi, professori Maija-Liisa Erkkola ryhmineen Helsingin yliopistosta, professori Ursula Schwab Itä-Suomen yliopistosta sekä Merja Saarinen ryhmineen Luonnonvarakeskuksesta. Lukessa tehtiin näihin mallinnettuihin ruokavalioihin liittyviä ympäristövaikutusten laskelmia, mutta niihin en tänään oikeastaan puutu ollenkaan, koska nyt tosiaan keskityn enemmän tähän ravitsemukselliseen riittävyyteen. Eli aloitan vähän taustoittamalla teitä lyhyesti näistä ravitsemussuosituksista, niiden mukaisista ruokavalioista ja tuosta palkokasvien roolista. Eli palkokasvien suositeltavista annoksista ja myöskin nykyisten ruokavalioiden haasteista. Kerron myös, miten mallinnukset toteutettiin ja avaan sitten päätuloksia suositusten mukaisten ruokavalioiden ravitsemuksellisesta riittävyydestä, toisaalta energiaravintoaineiden osalta ja myös vitamiinien ja kivennäisaineiden osalta. Ja lopussa nostan esiin muutaman johtopäätöksen teille kotiin viemisiksi. Mutta aloitetaan sitten ravitsemussuosituksista. Eli ravitsemussuositusten keskiössä ovat monipuoliset kasvipainotteiset ruokavaliot. Ja kuten Satu Jyväkorpi tässä äskeisessä avauspuheenvuorossaan jo totesi, uudet pohjoismaiset ravitsemussuositukset julkaistiin kesäkuussa 2023. Niillä on todella vahva tiedeperusta.
koskien ravinnon ja terveyden välisiä yhteyksiä, ja sen lisäksi niissä on aiempaa laajemmin huomioitu ruoantuotannon ja ruoankulutuksen ympäristövaikutuksia. Juuri nyt on tosiaan kansalliset ravitsemussuositukset päivityksen alla, ja ne julkaistaan marraskuussa 2024. Ja tosiaan suomalainen ruokakulttuuri on hyvin huomioitu näissä uusissa kansallisissa, uudistuvissa kansallisissa suosituksissa. Uusien ravitsemussuositusten mukaan meidän tulisi lisätä ruokavalioomme kasviksia, marjoja ja hedelmiä, täysjyväviljavalmisteita, palkokasveja ja pähkinöitä ja siemeniä sekä kestävästi pyydettyä ja kasvatettua kalaa. Eli toisin sanoen suunnaksi tulisi ottaa kasvi- ja kalapainotteiset ruokavaliot. Samaan aikaan meidän tulisi vähentää punaisen lihan ja lihavalmisteiden eli prosessoidun lihan kulutusta sekä runsaasti rasvaa, suolaa ja sokeria sisältävien energiatiheiden elintarvikkeiden kulutusta. Ympäristösyistä myöskään siipikarjan lihan kulutuksen ei tulisi nousta nykyisestä, ennemmin sen tulisi vähentyä. Myös maitotuotteiden kulutuksen kohtuullistaminen on otettu esiin näissä ravitsemussuosituksissa. Palkokasvit ovat siis erittäin terveellisiä. Jo aiemmin osana Leg for Life-hanketta toteuttamassamme mallinnustutkimuksessa tuli tulokseksi, että väestötasolla punaisen ja prosessoidun lihan osittainen korvaaminen palkokasveilla johtaisi suurempaan kuidun ja folaatin saantiin ja vähentäisi tyydyttyneen rasvan saantia. Kansainvälinen tutkimusnäytön perusteella palkokasvien kulutus on yhteydessä pienempiin kroonisten sairauksien riskitekijätasoihin, ja ne voivat yhdessä muiden kuitupitoisten ruokien kanssa vähentää paksu- ja peräsuolensyövän riskiä sekä kokonaiskuolleisuutta. Kansainvälisten ruokasuositusten pohjalta on arvioitu, että hyvä päivittäisen käytön tavoite palkokasveille on 50-100 grammaa päivässä. Ja kuten Satu tuossa aiemmin jo totesikin, niin Suomessa keskimääräinen kulutus vuonna 2017 oli 13 grammaa. Eli meillä todella on varaa lisätä palkokasvien kulutusta. Ja tuossa oikealla tuon kuvan alapuolella näette vähän näitä laskelmia siitä, minkälaisista määristä tässä puhutaan. Eli yksi desi pakasteherneitä painaa noin 60 grammaa. Tai yksi desi keitettyjä valkoisia papuja painaa 70 grammaa. Tai yksi desi kypsejä linssejä painaa 80 grammaa. Eli siitä saa vähän vertailukohtaa siihen, mikä se päivittäinen annos voisi olla. Me tunnetaan Suomessa myös oikein hyvin suomalaisten ravitsemukselliset haasteet, koska Suomessa on seurattu suomalaisten ruoankulutusta säännöllisesti. Eli suhteessa ravitsemussuositusten meidän keskeisiä haasteita on kasvisten, marjojen ja hedelmien liian niukka kulutus, punaisen ja prosessoidun lihan liian suuri kulutus, erityisesti miesväestössä, tyydyttyneen rasvan ja suolan liiallinen saanti sekä kuidun ja folaatin suosituksia pienempi saanti. Myös kokeellisissa tutkimuksissa, joissa on tutkittu tätä siirtymää kohti kasvipainotteisempia ruokavalioita, on todettu, että B12-vitamiinin erodin saantiin tulee kiinnittää huomiota, kun tätä siirtymää tapahtuu. Eli nykyisellään oikeastaan voidaan sanoa, että eläinperäiset elintarvikkeet, kuten punainen liha, siipikarjan liha ja maitotuotteet, ovat tärkeitä ravintoaineiden lähteitä suomalaisten ruokavaliossa. Ja sen sijaan, että tarkastelemme aina yhtä ruokaryhmää kerrallaan, tulee fokuksen olla ruokavalion kokonaisuudessa. Ja siksi halusimmekin nyt selvittää, ovatko nämä suositeltavat ruokavaliot ravitsemuksellisesti riittäviä, erityisesti kun useiden eläinperäisten elintarvikkeiden kulutus vähenee samanaikaisesti ja tilalle tulee kasvikunnan tuotteita. Ja myöskin tietysti Leg for Lifeissa meitä kiinnostaa, mikä on palkokasvien rooli näissä suositeltavissa ruokavalioissa.
Koostimme kaksi pohjoismaisten ruokasuositusten mukaista ruokavaliota. Lisäksi kummassakin näistä ruokavalioista tutkittiin erilaisia lihavaihtoehtoja sen ymmärtämiseksi, mikä vaikutus niillä on ravintoaineiden saannin kokonaisuuteen. Elintarvikevalikoima näissä malliruokavalioissa perustui Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen FinRavinto 2017 aineistoon, eli suomalaisten eniten käyttämiin elintarvikkeisiin. Myös elintarvikkeiden sydänmerkkikriteeristä huomioitiin valettaessa elintarvikkeita näihin malliruokavalioihin. Nämä ruokavaliot laadittiin 10 megajoulen energiatasolle, joka vastaa hyvin miesten keskimääräistä energiatasoa. Naisten ruokavaliossa suositeltavat ruokamäärät skaalattiin 8 megajoulen energiatasolle. Ja ravintoaineiden saantia verrattiin nykyruokavalioon, eli FinRavinto 2017 aineistoon, ja käytetyt viitearvot olivat pohjoismaisten ravitsemussuositusten mukaiset. Kaikissa laskennoissa hyödynnettiin THL:n kansallista elintarvikkeiden koostumustietokantaa ja Finessin laskentaohjelmistoa. Tällä dialla näette näiden ruokavalioiden sisällöt. Tuossa ihan vasemmalla näette nykykulutuksen mukaisen ruokavalion, joka tosiaan vastaa 10 megajoulea energiatasoltaan ja on suoraan Suomen miesväestön ruokavalio. Nämä on pyöristettyjä lukuja tässä esillä. Sitten oikealla puolella tuolla haalean harmaalla alustalla näette kaksi suositusten mukaista ruokavaliota. Ylempi on ruokamääriltään lähempänä nykykulutusta ja alempi on niin sanottu ympäristöystävällisin ruokavalio. Ja nyt on tärkeää hahmottaa, miten nämä ruokavaliot eroavat toisistaan. Eli verrattuna tuohon nykyruokavalioon, joka on tuossa vasemmalla, niin suositusten mukaisissa ruokavalioissa on huomattavasti lisätty kasvisten, marjojen ja hedelmien määrää, eli se on 500-800 grammaa päivässä. Siellä on muutettu maitotuotteiden kulutusta maltillisemmaksi, 350 grammaa päivässä tuossa ympäristöystävällisessä ja 500 grammaa päivässä tuossa lähempänä nykykulutusta olevassa ruokavaliossa. Siellä on vähennetty punaisen lihan määrää. Se on korkeintaan 350 grammaa viikossa tuossa lähempänä nykykulutusta olevassa. Tai sitten se voi olla jopa 0 grammaa viikossa. Ja kaikissa näissä suositusten mukaisissa ruokavalioissa on myös lisätty kalan, täysjyvän, pähkinöiden ja palkokasvien määrää. Suositeltavissa ruokavalioissa ei kuitenkaan ole lainkaan prosessoitua lihaa, koska sen tulee olla niin matala kuin mahdollista. Kaikissa ruokavalioissa on toki myös muita elintarvikkeita. Siellä on perunaa, vaaleampia viljavalmisteita, siemeniä, kananmunaa, erilaisia juomia, mutta siellä on myös naposteltavia jäätelöä ja makeisia hieman. Eli on pyritty tekemään mahdollisimman realistiset ruokavaliot. Mennään seuraavaksi hieman tarkastamaan punaisen lihan, siipikarjan lihan ja palkokasvien määriä näissä mallinnetuissa ruokavalioissa. Eli kummassakin näistä ruokavalioista lihan kulutus arvioitiin kahden eri vaihtoehdon mukaan. Lähdetään liikkeelle tuosta vasemmalta, eli lähimpänä nykykulutusta olevasta ruokavaliosta. Siinä lihavaihtoehdossa 1 punaisen lihan kulutus on rajoitettu 350 grammaan viikossa. Siipikarjan kulutus on nykykulutuksen mukainen, eli 280 grammaa viikossa. Ja palkokasvien määrä on nostettu 50 grammaan päivässä. Lihavaihtoehdossa 2 punaista lihaa ja siipikarjan lihaa kulutetaan yhtä paljon, kuitenkin yhteensä 350 grammaa viikossa. Palkokasvien määrä on tässäkin 50 grammaa päivässä. Ja kun siirrytään tuohon oikealle, tarkastelemaan ympäristöystävällisintä ruokavaliota, joka ei sisällä lainkaan punaista lihaa, niin sen alla lihavaihtoehdossa 1 siipikarjan lihan kulutus on nykytasolla, eli 280 grammaa viikossa, ja palkokasvien määrä on nostettu 100 grammaa päivässä. Lihavaihtoehdossa 2 puolestaan ei ole lainkaan punaista lihaa tai siipikarjan lihaa. Palkokasvien määrä
on 100 grammaa päivässä. Ja nyt on syytä huomioida, että kaikissa näissä mallinnetuissa ruokavalioissa on edelleen kalaa ja maitotuotteita suositusten rajoissa. Siirrytään sitten tuloksiin. Eli tarkastellaan miesten energiaravintoaineiden saantia näissä mallinnetuissa ruokavalioissa. Vasemmalla näette lähimpänä nykykulutusta olevan ruokavalion tulokset ja oikealla ympäristöystävällisimmän ruokavalion tulokset. Kummassakin kuvassa on myös vertailu nykytilanteeseen, joka on kunkin pylväsryhmän toi vasemmanpuolimmainen sininen pylväs. Kummassakin näistä mallinnetuista ruokavalioista nähdään, että energiaravintoaineiden taso pysyy keskimäärin suositusten mukaisena. Hienoa on se, että tyydyttyneiden rasvahappojen saanti laskee suhteessa nykyruokavalioon. Se tarkoittaa siis sitä, että tyydyttyneen rasvan saanti on mallinnetuissa ruokavalioissa suositusten mukaisella tasolla. Myös kuidun saannissa nähdään tilanteen kohentumista. Siinä missä nykytilanteessa kuidun suositeltavaan saantiin ei keskimäärin yllätä, suositusten mukaisissa mallinnetuissa ruokavalioissa kuidun saanti on suositusten mukaisella tasolla. Naisilla nähtiin hyvin samansuuntaiset tulokset kuin miehillä tässä kalvolla. Eli väestötasolla ravitsemussuositusten mukaiset ruokamäärät korjaavat rasvan laatua ja kuidun määrää ruokavaliossa. Seuraavaksi tarkastelemme vitamiinien ja kivennäisaineiden saantia naisilla. Eli tässä dialla on tuloksia lähimpänä nykykulutusta olevasta suositusten mukaisesta ruokavaliosta. Ja tässä tarkastellaan keskimääräisen tarpeen täyttymisprosenttia. Keskimääräinen tarve on ravitsemussuositusten viitearvo, jota käytetään arvioimaan ravintoaineiden saannin keskimääräistä riittävyyttä väestössä. Tässä kuvassa nähdään, että lähimpänä nykykulutusta oleva suositusten mukainen ruokavalio tyydyttää väestön keskimääräisen tarpeen kaikkien vitamiinien ja kivennäisaineiden osalta. Eli toisin sanoen kaikki pylväät ylittävät tuon 100% rajan. Myös folaatin saanti kohenee. Sehän on yksi niistä kriittisistä ravintoaineista Suomessa. Eli sekin pääsee tuonne nippanappa yli 100% rajan. Eli siihen kyllä jatkossakin tulee kiinnittää huomiota, mutta se on hyvä tulos kuitenkin tässä mallinnuksessa. Ja miehillä nämä tulokset ovat hyvin samansuuntaiset kuin naisilla tässä. Ja viimeisenä tarkastelemme vitamiinien ja kivennäisaineiden saantia naisilla tässä ympäristöystävällisimmässä ruokavaliossa. Tämä on siis se ruokavalio, joka ei sisältänyt lainkaan punaista lihaa ja nykykulutukseen verrattuna maltillisemmin maitotuotteita. Keskimääräisen tarpeen täyttymisprosenttien perusteella haastetta ilmenee riboflaviinin eli B2-vitamiinin, B12-vitamiinin sekä kalsiumin suhteen. Eli niissä näette, että nuo kaksi oikeanpuolimmaista pylvästä eivät ihan saavuta tuota 100% rajaa. Jäävät hieman alle tai ovat nippanappa siinä. Myös jodin saanti vähenee suhteessa nykyruokavalioon. Eli se on ihan tuolla oikealla. Eli näiden ravintoaineiden saantiin tulee naisten kohdalla kiinnittää erityistä huomiota siirryttäessä kohti ympäristöystävällisimpiä ruokavalioita. Miehillä näitä vastaavia tuloksia ei nähty näissä mallinnuksissa, koska miehillä tosiaan energiatavoitetaso oli se 10 megajouleja, eli heillä on hieman suuremmat ruokamäärät siellä. Mutta naisilla tosiaan oli tämä tulos. Päätänkin esitykseni seuraaviin johtopäätöksiin. Suomalaisilla aikuisilla on matkaa ruokasuositusten mukaisiin ruokavalioihin. Ruokasuositusten mukaisilla ruokavalioilla on mahdollista tyydyttää ravitsemuksellinen tarve väestötasolla ja korjata tilannetta esimerkiksi tyydyttyneen rasvan ja kuidun saannin suhteen. Eli kahden sellaisen ravintoaineen suhteen, joissa suomalaisilla on haastetta.
Suositusten mukaisen ruokavalion voi koostaa monella tavalla ja se nähtiin näissä mallinnuksissa. Naisilla energiansaantitaso 8 megajouleja, niin siinä tulee kiinnittää huomiota B12-vitamiinin, kalsiumin ja riboflaviinin saantiin, kun siirrytään kohti ruokasuositusten mukaisia ympäristöystävällisimpiä ruokavalioita. Ravitsemusseuranta kaikissa väestöryhmissä on kuitenkin tarpeen, kun tämä siirtymä kohti kasvipainotteisia ympäristöystävällisempiä ruokavalioita etenee. Eli ravitsemusseuranta on tärkeä asia. Ja lopuksi vielä muutama nosto näiden palkokasvien roolista. Eli nämä mallinnustulokset vahvistaa sitä, mitä me ollaan aikaisemmin jo tutkittu ja ymmärretty Leg for Life-hankkeessa. Eli yhdessä viljavalmisteiden kanssa palkokasvit ovat tärkeä lihaa korvaava proteiinin lähde. Ja kuten Satukin tuossa alkupuheenvuorossa totesi, palkokasvit ovat myös hyvä kuidun, folaatin, magnesiumin, kaliumin, raudan ja sinkin lähde näissä suositusten mukaisissa ruokavalioissa. Ympäristöystävällisimmissä ruokavalioissa, joissa ei ole lainkaan punaista lihaa ja missä on maltillisesti maitotuotteita, palkokasvien rooli on erittäin merkittävä. Ja palkokasvien kulutusta kannattaakin lisätä vähitellen, vaihtelemalla eri lajeja ja suosimalla kotimaisia vaihtoehtoja mahdollisuuksien mukaan. Mutta nyt kiitän teitä teidän mielenkiinnosta ja ottakaa tosiaan myös Leg for Life-hankkeen somekanavat seurantaan ja nyt sitten siirrytään ohjelmassa eteenpäin. Kiitos oikein paljon. Kiitos Niina. Oli erittäin mielenkiintoinen ja asiantunteva puheenvuoro. Mites, jos nyt ihan tällä tavalla spekuloidaan, niin miten ajattelit, että suomalaiset saataisiin syömään enemmän palkokasveja, kun tosiaan se määrä, minkä he syövät, on tosi minimaalinen, vaan 13 grammaa, että siitä on vähän vielä sitten tavoitetta näihin 50-100 grammaan päivässä. Joo, kiitos Satu. Tämä on tosi tärkeä kysymys, että mitä meidän yhteiskunnassa olisi hyvä tapahtua, että palkokasveja olisi enemmän meidän lautasilla. Ja itse jotenkin ajattelen, että tietenkin yksilötasollahan se vaatii sitä, että me jollain lailla kiinnostutaan niistä ja uskalletaan kokeilla niitä kotona ruoanvalmistuksessa ja annetaan palkokasveille ikään kuin, mahdollisuus. Niin. Useinhan on niin, että me ei edes tunneta niitä kovin hyvin. Mutta sen lisäksi se ei riitä, että yksilöt kokeilee, vaan meillä tarvitsee myös olla sitten esimerkiksi palkokasveja tulisi olla enemmän tarjolla joukkoruokailun piirissä, eli ruokapalvelut voisivat entistä enemmän hyödyntää palkokasveja ja sitä kautta saada palkokasviruokia tutuiksi Suomessa ihmisille. Eli ruokapalvelut ihan tämmöisenä laajana toimijana, niin on aika tärkeässä roolissa. Joo, on tosta kyllä ihan samaa mieltä, että se on sen helppo tapa, että jos on maistuvaa palkokasviruokaa tarjolla, niin mikä sen helpompaa kuin korvata yksi lihaateria sitten palkokasveilla, kun valmiiseen pöytään pääsee. Ja Suomessahan on tällainen joukkoruokailun ruokakulttuuri, että on varhaiskasvatus, on kouluruoka ja sitten on armeija ja sitten on työpaikkaruokailu ja niin edespäin, niin harvassa maassa ehkä on tämmöinen kattava systeemi niin kuin Suomessa, että se on kyllä aivan niin kuin tämmöinen yksi tärkeimmistä ehkä näistä tutustuttajista. Mutta tietenkin sekin on tärkeää, että sitten myös ihmiset tutustuu itsenäisestikin palkokasveihin. Tietenkin kaikki tuntee hernekkeitä, mutta jotain muutakin voisi olla tarjolla. Mutta hyvä. Sitten seuraavana meillä onkin vuorossa sitten tämä papumies-tutkimus, eli miten
Miesten terveys kiittää vapuisesta ruokavaliosta. Ja Sari Beck Helsingin yliopistosta on tullut kertomaan meille siitä. Ole hyvä, Sari. Kiitoksia. Tervehdys kaikille. Olen tosiaan Sari Beck Helsingin yliopistolta ravitsemustutkija ja kerron, minkälaista kokeellista ravitsemustutkimusta meillä tehdään elintarvike- ja ravitsemustieteiden osastolla. Ja tässä on nyt esimerkkinä tämä papumiestutkimus, missä kokeiltiin ympäristökestävämpää ruokavaliota miehillä ja hyvinkin myönteisin tuloksin. Mun esitys koostuu kolmesta osiosta. Ensiksi lyhyesti taustaa ja sitten ihan miten tämä tutkimus konkreettisesti tehtiin ja joitakin tuloksia. Ja lopuksi yhteenvetona tämä tutkimuksen merkitys. Eli taustasta liikkeelle. Meillähän on illan teemana siirtymä kestäviin ruokavalioihin. No mitä nämä kestävät ruokavaliot on? Siitä meille jo edelliset puhujat on tässä niin kuin aika kattavasti kertonut ja mä nyt esitän sen tässä tällä tavalla. Eli meillähän on täällä Pohjolassa tällainen terveyttä edistävä ruokavalio, joka varmasti on teille monelle tuttu. Tässä esitettynä ruokakolmiona. Ja tämähän on niin kuin terveysperustainen, eli tässä on isossa roolissa nämä kasvikset, marjat, hedelmät ja viljatuotteet ja perunaa ja sellaista. Ja kun mennään ruokakolmiossa ylöspäin, niin sitten siellä pikkuhiljaa alkaa tulla myös eläinkunnan ruoka-aineita eli maitovalmisteita. Ja sitten kun mennään ihan tuonne huippua kohti, niin siellä vasta sitten tulee esimerkiksi tämä punainen liha. Eli tämä on ollut jo aika pitkään käytössä että eläinkunnan raaka-aineiden kulutus olisi huomattavasti vähäisempää. No sitten tässä toinen esimerkki, eli vuonna 2019 tämmöinen laaja kansainvälinen tutkimusryhmä julkaisi tällaisen planetaarisen ruokavalion. Ja tässä oli myös terveysperusta, kun tätä ruokavaliota laadittiin. Mutta sitten tässä myös mallinnettiin sitä niin kun ruoan tuotantojärjestelmän kannalta, että kuinka iso tämä eläinperäisten raaka-aineiden osuus tässä ruokavaliossa voisi olla, jotta me pysyttäisiin planetaarisella tasolla, eli planeetan kantokykyä ei ylitettäisi. Ja tässä planetaarissa ruokavaliossa huomaatte, että noi maito, liha ja kala on kohtuullisen ohuella osuudella tässä ruokavaliossa ja siinä alapuolella. Sitten esimerkiksi nämä palkokasvit ja pähkinät on nostettu tosi isoon rooliin ja toi loppuosa lautasesta on näitä kasvikunnan raaka-aineita. No katsotaan sitten, miten suomalaisten ruoan kulutus suhteutuu kahden ruokaryhmän osalta. Ja tämäkin voi vähän nyt toistaa edellisiä, mutta ehkä nämä jää paremmin sitten kaikille mieleen. Eli mä keskityn tässä nyt nimenomaan punaisen ja prosessoidun lihan ja sitten palkokasvien kulutukseen. Ja nämä kulutustiedot on tästä 2017 FinRavintotutkimuksesta. Ja tässä nähdään nyt sitten sekä miehet että naiset. Voidaan havaita, että miehillä tuo punaisen ja prosessoidun lihan keskikulutus on niin kuin kaksinkertaista naisten tasoon verrattuna ja sitten tähän nykyiseen ravitsemussuositustasoon nähden myös kaksinkertaista ja sitten noin nelinkertaista tähän planetaariseen maksimiin nähden. No sitten tässä rinnalla on tämä palkokasvien keskikulutus. Ja siinähän nyt miehet naiset kulkee niin kuin käsi kädessä, ainakin aikaisemmin on näin ollut. Ja toi kulutus jää todella pieneksi. Planetaarisella tasolla niin reippaasti yli puoli kiloa voisi kuluttaa palkokasveja suositellusti. Ja sitten tässä nykyisessä pohjoismaisessa suosituksessahan ei ole varsinaista määrää annettu, mutta kehotetaan päivittäiseen ruokavalioon runsain määrin sisällyttämään palkokasveja.
No näistä seikoista alkoi sitten kehkeytyä tutkimusidea tähän papumiestutkimukseen. Eli alettiin miettiä, että miten siirtymä ympäristökestävämpään ruokavalioon vaikuttaisi ravitsemukseen ja terveyteen. Ja tässä tutkimuksessa päätettiin nyt keskittyä miehiin, koska heillä oli nyt hyvin runsasta naisiin verrattuna ja suosituksiin nähden tämä punaisen ja prosessoidun lihan kulutus. Ja tässä tutkimuksessa sitten muodostettiin kaksi ryhmää, eli liharyhmä, jossa noudatettiin tällaista suomalaisen keskivertomiehen ruokavaliota tämän punaisen ja prosessoidun lihan kulutusmäärän suhteen. Ja sitten siihen otettiin koeryhmä rinnalle, eli papuryhmä, jossa myös oli mukana punaista ja prosessoitua lihaa, mutta se määrä oli rajoitettu tuohon planetaariseen maksimitasoon. Ja sitten tarvittiin tähän tietysti muuta ruoka-ainetta sitten korvaamaan tätä muutosta. Ja kuten tuossa aiemmissa esityksissä tuli hyvin esille, että palkokasvit on aivan oivallinen korvaaja, kun vähentää punaista ja prosessoitua lihaa. Ja tässä nimenomaan sitten pavut ja palkokasvit tuli kuvioon mukaan. No nyt mä siirryn kertoa sitten ihan konkreettisesti, miten tämä tutkimus tehtiin, ja sitten mä kerron joitakin tuloksia. Tämä papumiestutkimus on tosi laaja tutkimus, että tässä mä en esitä nyt ihan kaikkea, mitä me ollaan jo saatu selville, ja meillä on vielä runsaasti analyysejä tulossa, mutta ehkä semmoisia peruskeskeisiä tuloksia tässä tulee nyt esille. Kyseessä on tällainen satunnaistettu kontrolloitu koe. Ja tässä rekrytoitiin vapaaehtoisia koehenkilöitä ja sitten saatiin lopulta tämmöinen 102 henkilön työikäisen perusterveen miehen tutkimusryhmä kasaan. Ja tämä jaettiin sitten satunnaistaen kahteen samankokoiseen ryhmään, eli siis tähän liharyhmään ja papuryhmään. Ja tässä nimenomaan tämä papuryhmä oli se koeryhmä ja sitten tämä kontrolliryhmä oli tämä liharyhmä, johon papuryhmää lähdettiin sitten vertaamaan näiden tulosten osalta. Ja kyseessä oli 6 viikon mittainen koe ja molemmat tutkimusryhmät kävi läpi samat proseduurit, eli sekä lähtö- että lopputilanteessa meidän osallistujat, he täytti ruokapäiväkirjoja. Ja sitten me otettiin heiltä erilaisia näytteitä ja mitattiin painoa ja muita kehon mittoja. Tämä koetyyppi on sellainen tarkka tutkimus, jossa päästään nimenomaan kiinni syy-seuraussuhteisiin. Eli tässä tavallaan kaikki olosuhteet pysyvät sen 6 viikon aikana vakiona, paitsi sitten se tietty ruokavaliomuutos, mikä tehdään, niin voidaan ajatella, että sitten mitä me nähdään näissä meidän mittareissa muutoksia, niin ne on nimenomaan sitten tästä ruokavaliomuutoksesta sen vaikutuksia. Nyt sitten muutama sana näistä tutkimusruokavalioista. Eli kummassakin ryhmässä meidän tutkittavat noudatti periaatteessa omaa tavallista ruokavalioa, että me puututtiin siihen ruokavalioon tuohon proteiinin saantiin ja siitä niin kuin neljännes siitä kokonaissaannista oli se, mitä sitten näillä tutkimuselintarvikkeilla muokattiin. Ja liharyhmässä sitten tämä elintarvikevalikoima muodostui sen mukaan, mitä keskivertomies on tämän FinRavintotutkimuksen mukaan syönyt. Eli siellä on ihan naudanpossun lihaa, tällaista jauhelihaa, pihviä, suikaletta ja sitten myös näitä kinkkuja ja tätä prosessoitua lihaa, nakkeja, makkaroita ja maksamakkaraa mukana. Sitten papuryhmässä oli tosiaan pieni määrä, noin 200 grammaa viikossa tätä punaista ja prosessoitua lihaa ja sitten runsaasti näitä palkokasveja. Ja me tässä Leg for Life-hankkeessa keskitytään nimenomaan näihin palkokasveihin, mitä voitaisiin ajatella, että pystyttäisiin tuottaa täällä
paikallisesti, niin meillä oli tässä mukana herne- ja härkäpapupohjaisia elintarvikkeita pääasiassa. Ja nämä valikoitu sen mukaan, että mitä siihen aikaan oli markkinoilla, tämä tehtiin 2020 tämä koe, niin mitkä oli silloin suosittuja tuotteita tällä sektorilla ja mitkä ajateltiin olevan sellaisia helppokäyttöisiä näille meidän osallistujille. Eli mukana oli tällaisia erilaisia kasviproteiinituotteita, pihvepyöryköiden muodossa suikaletta ja murua ja tällaista. Sitten oli mukana myös tempeä ja pakasteherneitä. Nyt siirryn sitten puhumaan näistä tuloksista. Ja mä otan tässä heti aluksi esille nämä terveysvaikutukset. Ja me nimenomaan mitattiin tällaisia elintapasairauksien riskitekijöitä. Ja tässä on nyt sitten nämä keskeiset tulokset. Eli me havaittiin kokonais- ja LDL-kolesterolin osalta suotuisaa kehitys tässä papuryhmässä. Eli nämä laski ja näiden ryhmien välillä oli tällainen tilastollisesti merkitsevä ero papuryhmän eduksi. Havaitsemme myös itse asiassa molemmissa tutkimusryhmissä tällaista pientä painon putoamista. Meillä ei ollut tutkimuksessa tarkoituksena niin kuin tällainen painon hallinta tai painon lasku, vaan se sitten tapahtui tässä ihan itsestään. Eli papuryhmässä noin kilon verran oli tämä keskimääräinen pudotus ja liharyhmässä 300 grammaa, mutta tämä oli niin kuin tilastollisesti ajateltuna merkitsevä ero papuryhmän eduksi. Sitten meillä oli tässä myös useita muita mittareita, esimerkiksi HDL-kolesteroli, kehon koostumus ja insuliiniresistenssi, mutta näissä me emme huomanneet tässä 6 viikon aikana tilastollisesti merkitsevää eroa ryhmien välillä. No, nämä tulokset tämä kolesterolin osalta ja painon osalta niin on sellaisia, että nämä pienentää papuryhmässä tätä valtimosairauksien riskiä ja tyypin 2 diabeteksen riskiä. Ja mitä tässä ruokavaliossa oli nyt papuryhmässä sellaista, että saatiin näin hyviä signaaleja? No tässä oli tämä rasvan laatu parempi. Eli papuryhmässä tätä kovaa rasvaa saatiin ruokavaliosta vähemmän ja pehmeää rasvaa enemmän liharyhmään verrattuna. Ja toinen keskeinen asia oli kuidun saanti, mikä oli papuryhmässä suurempaa liharyhmään verrattuna. Ja papuryhmä pääsi keskiarvollisesti hyvin lähelle tätä ravitsemussuosituksen suositustasoa. Eli se on melko korkea, että hyvin lähellä nyt oltiin jo papuryhmässä sitä tasoa. No sitten näiden tällaisten terveysvaikutusten lisäksi yksi niin kun tosi keskeinen asia nyt maailmalla tänä päivänä on keskustella siitä, että mitä tapahtuu mikroravintoaineiden saannille, kun siirrytään kestävämpiin ruokavalioihin. Ja tässä nyt nimenomaan puhun siitä tilanteesta, että ei ole ravintolisiä käytössä. Ja tässä tässä tutkimuksessa nyt tutkin nimenomaan tämän raudan, jodin ja B12-vitamiinin saantia. Ja me arvioitiin tätä 2 eri tavalla, eli ruokapäiväkirjojen perusteella ja sitten veri- tai virtsanäytteiden perusteella sitten saatiin myös tätä tietoa. Ja kaikkien näiden osalta, kun ajateltiin tätä ruokapäiväkirjaa, niin oltiin niin kuin suositusten puitteissa, eli mikään näistä ei mennyt keskiarvosaanti suositusten ali. Mut tässä on sitten yhteenveto näistä tuloksista, eli jos katsotaan ensin rautaa, niin papuryhmässä todellakin raudan saanti oli suurempi ruokapäiväkirjojen perusteella, eli tämmöisestä palkokasvivoittoisesta ruokavaliosta saadaan sitä rautaa. Siinä toki täytyy huomioida sitten, että kasvikunnan rauta
on heikommin imeytyvää, että sitä täytyykin sillä tavalla saada melko paljon. No sitten jodin osalta, no tässä oli tämmöinen lievä indikaatio, että liharyhmässä olisi tämän elimistössä mitattu saanti olisi suurempaa, mutta tosiaan kuten sanoin, niin jodin osalta oltiin niin kuin kuitenkin näillä suositus- ja viitealueilla. No tässä nyt keskeisin asia on tämä B12-vitamiini. Sehän on luontaisesti sellainen, mitä ei kasvikunnan elintarvikkeista saada, eli tämä tulos oli koko lailla odotettu sekä ruokapäiväkirjojen avulla mitattuna että sitten elimistön tilaa katsottuna, niin liharyhmässä oli tämä tilanne niin kuin parempi ja saanti suurempaa. Ja mä otan nyt, koska tämä B12-vitamiini on sillä tavalla kriittinen, niin otin tähän vielä tarkemmin sitten tämän esityksen. Eli nämä on tällaisia laatikkojanakuvaajia. Ja tässä on niin kuin janan alapäässä on minimi ja yläpäässä maksimi, ja tuossa laatikossa on sitten 50% havainnoista. Ja laatikon keskellä tuollainen poikkiviiva kuvaa tässä tapauksessa nyt sitten mediaania. Niin kun katsotaan tätä B12-vitamiinia tämän ruokapäiväkirjojen perusteella mitattuna, niin nähdään kyllä selkeästi, että tämä papuryhmän kuvaaja on tuossa alemmalla tasolla ja tilastollinen ero oli myös ryhmien välillä. Ja sitten tuo suositustaso tällä hetkellä 4 mikrogrammaa per päivä, niin papuryhmässä tuo on nyt sillä tavalla osa porukasta jää ton suosituksen alle. No sitten tässä on sen elimistön tilan, eli näytteiden perusteella arvioitu tämä B12-vitamiinin tila. Ja tässä nyt näkyy sitten se alku- ja lopputilanne molempien ryhmien osalta. Ja kun nyt katsotaan tätä trendiä, niin liharyhmässä alusta loppuun, niin näyttäisi, että tuo kuvaaja on hivuttautumassa tuonne yläsiin suuntaan ja sitten papuryhmässä taas tuonne alaspäin, eli heikomman tilan puolelle. Ja puutoksen raja näkyy tuossa, että papuryhmässä ei kuitenkaan puhkaistu tätä puutoksen rajaa näiden tulosten perusteella. Ja nyt tässä täytyy huomioida, että tämä interventio puuttuu ainoastaan tähän punaisen lihan saantiin ja sitäkään ei kokonaan ruokavaliosta jätetty pois. Ja sitten heillä oli mukana muita B12-vitamiinin lähteitä eli maitotuotteita siinä normaalissa omassa ruokavaliossaan useimmilla ja kalaa mistä saadaan B12-vitamiinia. No sitten vielä lyhyesti loppuun kiteytys tästä tutkimuksen merkityksestä. Tämmöisiä tutkimuksia tehdään toki maailmallakin, mutta niitä tuloksia ei välttämättä voida aivan suoraan sitten tänne Suomen olosuhteisiin johtaa, joten on todella hyvä, että se tutkimus voidaan tehdä täällä paikallisesti. Ja meillä on tässä otettu huomioon nämä suomalaiset ruokatottumukset, kun tämä suunniteltiin tämä koe, ja sitten myöskin meillä on tässä käytössä se elintarvikevalikoima, mikä meillä paikallisesti on täällä tarjolla. Ja sitten on nimenomaan tosi tärkeää saada tämmöistä tarkkaa kokeellista tietoa, että miten kun siirrytään ympäristökestävämpään ruokavalioon, niin miten se näkyy tässä ravitsemustilassa ja sitten terveysindikaattoreissa. Aina jää avoimia kysymyksiä, niin kuin tässäkin tutkimuksessa, eli 6 viikkoa pitkä koe, mutta mitä tapahtuisi sitten pidemmällä aikavälillä, ja etenkin toi B12-vitamiini olisi hyvin kiinnostavaa nähdä, että miten pysyisikö se vielä tuossa tasolla, että tilanne olisi niin kuin sen suhteen hallinnassa. Ja meillä oli tässä nyt hyvin tämmöinen tasapäinen samantyyppisiä tutkittavia tässä ryhmässä, miesporukka, työikäisiä, perusterveitä. Niin toki näistä tutkimustuloksista voi jotain suuntaa antaa, mutta ei ihan voi vetää suoraan johtopäätöstä kaikkiin muihin väestöryhmiin ja varsinkaan, jos on haavoittuvampia ryhmiä, lapsia ja ikääntyneitä kyseessä, niin olisi niin kuin ideaali päästä toistaan
koe myös sellaisissa ryhmissä. Pavumiestutkimus on Anne-Maria Pajarin ja hänen tutkimusryhmänsä käsialaa Helsingin yliopistolla. Ja tässä on ollut myös runsaasti taustajoukkoja mukana tutkimusta tekemässä. Ja jotta tutkimus onnistuu, niin tässä täytyy kiittää todella paljon osallistujia, näitä miehiä, jotka kaikki suoritti tämän koko kokeen loppuun. Ja sitten saimme myös elintarvikelahjoituksina nämä tutkimuselintarvikkeet. Ja sitten oli tosi tärkeää saada nämä tarkat tuotetiedot näistä tuotteista, jotta pystymme tekemään näitä meidän laskelmia ja analyysejä. Ja miehille saimme sitten myös annettua ruokaohjeita ja siitä kiitämme sit Sydänliittoa tuesta siihen. No nyt sitten, jos ette vielä kytkenyt itteenne sinne Presemoon, niin tuosta voisi kännykään kameralla napata ton QR-koodin, niin olisi kiva kuulla, että minkälaisia tavoitteita teillä on palkokasvien käytölle. Kiitos Sari, ihan mielettömän hieno luento ja todella mielenkiintoinen aihe. Tämä papumiestutkimus on mun tämmöinen henkilökohtainen lemppari, koska siinä musta tosi hienosti saatiin esille se, että miten lihaa korvaamalla niin nämä terveystulokset parani. Ja se oli myös hienoa kuulla, että te käytitte tällaisia niin kuin valmiiksi käytettävissä olevia valmisteita, mitä pystyy helposti tekemään, ja sitten nähtiin, että ihan niilläkin nämä tulokset parani. Mua jäi kiinnostamaan toi B12-vitamiini, tämä nyt on vähän tämmöinen spekulatiivinen, hankalakin ehkä kysymys, niin kun sanotaan, että B12-vitamiinihan on ainoa näistä vesiliukoisista vitamiinista, joka varastoituu, mutta kuitenkin sitten sen pitoisuus laskikin aika nopeasti tuossa 6 viikossa, vaikka ei nyt mitenkään kriittisesti, mutta vähän kuitenkin, niin onko sulla jotain arviota, että mistä se olisi voinut johtua? No en ole sillä tavalla niin kuin kyllä siitä metaboliasta, en ole hyvä asiantuntija. Että sen mä nyt voin sanoa, että aiemminhan on ajateltu, että se B12-vitamiini pysyy pitkään, että siinä ei tapahdu niitä muutoksia niin nopeasti. Mutta nyt kun on tehty näitä kokeellisia täällä Helsingin yliopistolla näitä tutkimuksia, niin on havaittu, että jo muutamassa viikossa tai muutamassa kuukaudessa se niin kuin voi muuttua se tila elimistössä. Mutta nyt jos meillä on siellä lukeneita professori-ihmisiä meidänkin hankkeesta linjoilla, niin voitte ilman muuta laittakaa Presemoon tähän nyt viisaita vastauksia tähän kysymykseen. Joo, tämä oli vähän hankala kysymys, mutta itseäni on kiinnostanut se, kun monesti on sanottu, että jos vaikka lopettaa kaikki eläinperäisten tuotteiden syönnin, niin voi olla vuosikausia, että on vielä sitä jäljellä, mutta nähtävästi se ei ehkä olekaan niin stabiili kuin ollaan aikaisemmin ajateltu. Tosi kiinnostavaa, ja tässähän on sitten hyvä jatkotutkimus. Oletteko suunnitellut jatkotutkimusta tämän papumiehen niin kuin tiimoilta? No, meillä on tässä hankkeessakin nyt tehty toinen B12-vitamiiniin liittyvä tutkimus. Siinä niin kuin syötiin leipää, mutta siitä tulee sitten varmasti tietoja tässä myöhemmin ehkä meidän hankkeen lopputilaisuudessa. Mutta joo, kyllä tämä on tosi semmoinen keskeinen tutkimusaihe, että uskon, että tästä tulee uutta tutkimustietoa Helsingin yliopistolta. Joo. Entä onko teillä suunnitelmissa papumies 2 tutkimus tai papunainen tai papujäkkiä tutkimus? Aina on toiveita ja suunnitelmia. Niin. Katsotaan, jos onnistumme saamaan rahoitusta näihin. Joo, toivotaan parasta. Joo. Kiitoksia. Joo, ja sitten seuraavaksi meillä onkin sitten vuorossa Lukelta tutkija, erikoistutkija Marjatta Vahvaselkä. Ja hän kertoo tosi kiinnostavassa luennossa siitä, että miten tuupata papupastan valintaan ravintolaympäristössä. Ole hyvä. Kiitoksia. Hei vaan kaikille ja kiva päästä tänne kertomaan
kertomaan meidän omista tutkimuksista tässä hankkeessa. Mä olen tosiaan Marjatta Vahvaselkä Luonnonvarakeskuksen tuotantojärjestelmät yksiköstä. Ja tämä mun esitykseni nimi on siis kysymysmuodossa, miten tuupata papupastan valintaan ravintolaympäristössä. Ja pyrin siihen vastaamaan. Esitys noudattaa seuraavanlaista kaavaa. Ensin muutama sana tuuppauksesta, mitä se on. Ja sitten se, että mitä me tutkimme ravintolaympäristössä. Tarkemmin käsittelen Rosso-ravintolan interventiota Kouvolassa, sen tutkimusmenetelmiä ja saatuja tuloksia. Sitten laajennan tätä aihetta yleisemmin siihen, että mitä olemme tässä vuosien varrella oppineet ravintolaympäristön interventiotutkimuksista kantapään kautta. Ja lopetan sitten johtopäätöksiin. No niin. Mikä ihmeen tuuppaus? Valintamuotoilussa eli tuuppauksessa pyritään auttamaan ihmisiä kohti parempia valintoja muuttamalla valintoympäristöä siten esimerkiksi terveyttä edistäviä ja ympäristöllisesti kestävät vaihtoehdot ovat helppoja, houkuttelevia ja sosiaalisesti hyväksyttäviä. Muita vaihtoehtoja ei kuitenkaan kielletä eikä taloudellisia kannustimia muuteta. Esimerkiksi anneta tuupattavalle tuotteelle alhaisempaa hintaa kuin muille. Tuuppauksen taustalla on se tieto, että ihmiset tekevät päivittäin lukuisia valintoja alitajuisella tasolla. Ja tuuppauksessa siis hyödynnetään ihmisten automaattisten tiedonkäsittelyprosessien vaikutusta käyttäytymiseen. Tuuppausteoriaa julkaistiin vuonna 2008. Ja se menetelmiä käytetään ja tutkitaan paljon, vaikkakin sitä kohtaan esitetään myös kritiikkiä, erityisesti kyseenalaistamalla tuuppauksen tehokkuutta. Teimme tämän tutkimuksen aluksi kirjallisuusselvityksen siitä, millaisia tuuppausmenetelmiä löytyy alan kirjallisuudesta, tutkimuksista, jotka liittyvät asiakkaiden valintoihin ravintola- ja ruokaympäristössä. Ja erityisesti tutkimuksista kasvisruokien tuuppaamisen vaikuttavuudesta interventiotutkimuksissa. Tällaisia menetelmiä löytyy muun muassa sanallisen informaation tuominen valintatilanteeseen, tuotteen eli esille tuominen esimerkiksi päivän annoksena tai monesti myös ruokalistan muokkaaminen. Ja nämä julkaistut tulokset testattujen tuuppausmenetelmien tehokkuudesta ovat olleet erittäin vaihtelevia. Mitä me sitten tutkimme ravintolaympäristössä tässä Lake for Life-hankkeessa? Me kartoitamme asiakkaiden suhtautumista lihan korvaamiseen palkokasveilla, siihen liittyviä esteitä. Ja sen tämän korvaamisen vaikutusta ravitsemuspalveluiden toimijoiden myyntiin ja myös ruokahävikkiin. Tässä lihan korvaamisesta sanoisin, että Leg for Life-hankkeessa ei peräänkuuluteta lihan kokonaan korvaamista, vaan mekin tutkimme tämmöistä niin kuin lihan osittaista korvaamista, eli vähittäistä muutosta tässä ollaan tuuppaamassa. Erityisesti tutkimme, voiko ravitsemuksellisesti hyviin ruokavalintoihin kannustaa ravintolaympäristössä valintatilanteen hienovaraisella muokkauksella. Ja tämä valintatilanteen hienovarainen muokkaus onkin juuri tyypillistä tuuppaukselle. Yhteistyökumppanina interventiotutkimukseen olemme saaneet SOK matkailu- ja ravitsemiskaupan ketjuohjauksen ja Leijona Cateringin. SOK Maran kanssa olemme tehneet muun muassa tutkimusintervention Kouvolan Rosso-ravintolassa ja tällä hetkellä
toinen tutkimus on alkamassa noutopöytäravintolassa. ROS-ravintolat on annosravintoloita. Ja Leijona Cateringin kanssa kohteena oli kaksi varuskuntaravintolaa. Eli hyvin erilaisia ravintolaympäristöjä ja ruokailutapahtumia. No niin, sitten siitä Rosson tutkimuksesta. Mitä, miten ja millaisin tuloksin? No niin, millaista annosta tässä testasimme? Leg for Life-hankkeessa on mukana Helsingin yliopiston elintarvike- ja ravitsemustieteiden osastolta tutkimusryhmä, joka on kehittänyt herne- ja härkäpaukupohjaisia valmisteita extrusio- eli suulakepuristustekniikkaa hyödyntäen. Ja olimme porukalla SQ-kittiössä testaamassa yhdessä kokkien kanssa näiden valmisteiden teknisiä ja aistivaraisia ominaisuuksia erilaisissa ruokatuotteissa, niin kuin näkyy noin kolme ylintä kuvaa. Tässä valmisteessa käytettiin idätettyä härkäpapua, jolla on miedompi maku ja vähemmän vatsavaivoja, joka sisältää vähemmän vatsavaivoja aiheuttavia yhdisteitä. Ja olikin mukava huomata, että nämä testatut herne-härkäpapuvalmisteet toimivat oikein hyvin tämmöisiä lihattomien aterioiden rakentamisessa, muun muassa rakenteensa, suutuntumansa ja miedon makunsa takia. Niin se ei ollut sitä härkäpavulle tyypillistä karvautta. Ja päädyimme sitten testaamaan Rossossa herne-härkäpapuvalmistetta pasta-annoksessa, jonka lopullisen reseptin kehitti Soko Mara. Ja tämä annos nimettiin herkkispastaksi. Siitä on kuva siinä alimpana. No niin, miten tuuppasimme ja millaista tietoa keräsimme? Tämä tuuppausinterventio kesti 3 viikkoa Kouvolan Rossossa. Ja mikä on tärkeä yksityiskohta, että se tehtiin arkipäivisin lounasruokailun yhteydessä. Ensimmäisellä viikolla herkispasta oli lounas ruokalistalla muiden annosten rinnalla. Sitä ei korostettu mitenkään. Toisella viikolla herkispasta sai ruokalistalla vihreän taustavärin ja kuvaustekstin niin, että se erottui muista annoksista. Ja tuossa isommassa kuvassa niin on oikealla puolella tämmöinen kakkosviikon ruokalista, ja siinä oli siis vielä tämmöinen pieni ulkonema sitten siinä ruokalistassa. Ja se kuvaustekstissä luki muun muassa, että liikuttavan hyvää herkkua herneestä ja härkäpavusta. Kolmannella viikolla haluttiin vielä vahvistaa tätä tuuppausta. Otettiin mukaan viestiminen digitaalisissa kanavissa, ja sitten ravintolan tiskillä oli kuva tästä annoksesta, niin kuin tästä isommassa kuvassa sitten näkyykin. Lisäksi pyysimme henkilökuntaa suosittelemaan tätä herkisannosta. Keräsimme monenlaista tietoa, myyntidataa. Sitten meillä oli lyhyt paperinen kysely jokaisen pasta-annoksen valinneille. Haastattelimme 18 asiakasta. Ja olimme paikalla vähintään 2 tai 3 päivänä näiden viikkojen jokaisella viikolla. Ja tosiaan niin emme päässeet korvaamaan tässä lounasruokalistassa olevia muita pastoja tällä herkkispastalla. Tilanne oli siis se, että jokaisella 3 viikolla oli vaihtuvasti herkkispastan lisäksi sitten yleensä 3 muuta pasta-annosta. No tässä vähän tästä herkisgrafiikasta tarkemmin. Tämä herkis-nimi
nimi, hän viittaa muun muassa tämän idätetyn härkäpavun sopivuuteen herkemmillekin vatsoille. Ja tuuppaustestausta varten luotu graafinen ilme kertookin tästä. Halataan sekä härkäpapua, vatsaa ja maapalloa. Ja täällä viimeksi mainitullahan viitataan sitten ympäristölle ystävälliseen lihattoman vaihtoehtoon. No niin, tuloksia tästä meidän herkistuuppauksestamme. Kuva vasemmalla esittää vasta-annosten osuutta pastamyynnistä lounasaikaan näiden kolmen tutkiton viikon aikana. Ensimmäinen viikko oli siis ilman tuuppausta ja viikot 2 ja 3 olivat tuuppauksia sisältäviä. Ja sitä nyt näkee, että tämä osuus, herkispastan osuus pastamyynnistä oli korkeimmillaan 21%. Ja itse asiassa viikoittain herkistä tilattiin alle 10 annosta, mikä oli meille tietysti pettymys. Mutta se selittyy hyvin osittain sillä, että näissä lounastarjonnassa oli runsaasti valittavaa. Itse asiassa pastojen osuus oli vain noin 1/4 kaikista myydyistä annoksista. No niin. Sanotaan se nyt suoraan. Eli tuuppaus ruokalistan vihreän huomiovärin ja muiden visuaalisten viestien avulla ei tässä tutkimuksessa vaikuttanut merkittävästi lounaspastavalintoihin. Tästä kaikille pastan valinneille annetusta kyselystä tuli mielenkiintoisia tuloksia. Ensinnäkin me saatiin siihen hyvä vastausprosentti, eli eikö sitten se, että kaikki vastaajat saivat pienen suklaapatukan. Mutta kysely osoitti, että herkispastaa valitsivat useammin kokeilun haluiset, kasvissyöjät ja korkeammin koulutetut ruokailijat. Ja kaikkia pastoja arvioitiin sitten maun ulkonäön täyttävyyden ja sen perusteella, että mikä on halukkuus syödä niitä uudelleen asteikolla 1-5. Ja keskimäärin kaikki pastat asettuvat hyvin samalle tasolle, noin 4, ja herkkispasta siis myöskin sai näitä niin kuin korkeita arvioita. Henkilökunnan sanalliseen suositteluun perustuva tuuppaus sillä viikolla 3, silloin kun se toimi. Tämä oli vähän hankala asia toteuttaa, niin vaikutti lupaavalta. No niin, nyt mä palaan siis tämän esityksen otsikon kysymykseen. Miten siis tuupata apupastan valintaa ravintolaympäristössä? Ja mä oon koonnut tähän näitä meidän kohtaamia havainnoimia haasteita ja mahdollisia ratkaisuja. Tosiaan lounaslistalla oli herkisannoksen lisäksi viikoittain yleensä 3 muuta pasta-annosta. Ja tuntuukin loogiselta, että jos näitä vaihtoehtoja olisi vähemmän, niin sillä voitaisiin päästä paremmin tutkimaan tätä tilannetta. Siellä listalla oli päivän annoskategoria, mutta sitä emme päässeet käyttämään, mutta se olisi varmaan hyvä tämmöinen annoksen näkyvyyttä ja kiinnostavuutta nostava tekijä. Sitten tässä oli kyse lounasruokailusta, ja niin kuin me kaikki tiedetään, se on yleensä tämmöistä hyvin nopeatempoista. Luotetaan tuttuun ja totuttuun. Listaa luetaan valikoiden. Ja selvästi myös näissä haastatteluissa tuli ilmi, että nämä herkiksen visuaaliset viestit jäi hyvinkin vähälle huomiolle. Toisaalta ratkaisuja voisi olla henkilökunnan suositus, joka sillä tavalla niin kuin helpottaisi valintaa ja itse asiassa nopeuttaisikin sitä ehkä. Ja sitten toisin kuin lounasruokailussa, niin illallisruokailussa on enemmän aikaa eri vaihtoehtojen puntarointiin ja niihin tutustumiseen.
annosravintola, niin kuin tämä Rossoni, niin siellähän tehdään joko tai valintoja. Ja toisaalta noutopöydässä, buffet-ravintolassa voi valita sekä että, jolloin voi kokeilla, ottaa jopa niin kuin riskin, että katsotaanpa, miltä tuo uusi minulle tuntematon ruoka maistuu. No niin, sitten vielä muutama sana siitä, että miten me olemme yleisellä tasolla oppineet, vai olimmeko oppineet, ravintolaympäristön interventioista. Mä olen siis itse tutkija ja paljonkin urallani tehnyt laboratorioympäristössä yleensä mikrobiologisia kokeita. Ja siinähän on tärkeää se, että siinä on niin kuin hallitut olosuhteet, lämpötila, pH, ravinteet, niin edelleen. Sitten muutetaan yhtä tekijää koejärjestelyissä ja katsotaan, että miten tämän tekijän, muutetun tekijän vaikutus on sitten johonkin tutkittavaan asiaan. No, nämä interventiot reaalimaailmassa, esimerkiksi ravintolassa, on sitten vähän erilaisia. Sielläkin voidaan muuttaa yhtä tekijää toiminnassa, mutta hyvin usein tässä intervention aikana sen toimintaympäristössä ja toteutuksessa muuttuu muitakin tekijöitä, jolloin on vaikeampaa osoittaa suoraviivaista syy-seuraussuhdetta, kun sekä siinä tulee sekä tämän muutetun tekijän että näiden muiden mahdollisten muuttuneiden tekijöiden vaikutus tutkittavaan asiaan. Eli siinä saa olla tarkkana niiden tulosten arvioinnissa. Mutta mitä tästä on nyt kerääntynyt sitten työkalupakkiin tämmöisiä interventioita varten? Mitä enemmän jo aluksi tutustuu kohteeseen ja avainhenkilöihin, niin se luo luottamusta ja ymmärrystä. Ja tärkeää on sitten yhteissuunnittelu kaikkien osallistujien kesken. Sehän siitä ottaa kaikkia sitten siihen tavoitteisiin ja menetelmiin. Sitten semmoisen asian kanssa olen huomannut, että tämä tiedonvaihto, suunnittelu ja toteutusvaiheessa joskus voi tuntua, että hetkinen, miksi toikin asia nyt, totakaan me ei nyt tiedetty, voiko oltaisiin tiedetty. Eli siis aina ei osaa kysyä edes oikeita kysymyksiä ja kuunnella sitten niitä vastauksia. Et ei niitä se tietoa pimitetä, mutta se on ehkä jotain sellaista, joka on niin itsestään selvää, niin että sitä ei tajuta niin kuin kertoa. Sitten sopimukset ja luvat, niihin menee aina enemmän aikaa ja ne on kiemuraisempia kuin on ajatellutkaan. Mitä enemmän voi olla siellä paikan päällä havainnoimassa, niin sitä enemmän saa tietoa siitä, mitä tapahtuu. Ja kaikki tämä kyllä vaatii aikamoista joustavuutta ja sitä, että reagoidaan nopeasti sitten muutoksiin, eli on jonkinlainen varasuunnitelma. Sitten siinä on vähän tästä tulosten julkistuksesta, niin tosiaan niin kannattaa mahdollisuuksien mukaan niin sopia semmoinen realistinen aikataulu jo etukäteen. Ja tässä sitten viimeisenä yhteenvetoa näistä interventiotutkimuksista. Ne vaatii paljon suunnittelua ja niistä täytyy usein tehdä kompromisseja. Uskallus ja halu kunnianhimoistenkin tutkimusasetelmien ja menetelmien käyttöön on hieno asia, mutta ne voi joskus törmätä haasteisiin aikataulussa ja henkilöresursseissa. Mä itse olen tottunut määrällisten menetelmien hyödyntämiseen ja siis numerodataan ja siihen perustuviin tuloksiin,
mutta olen tässä nyt joutunut tai saanut huomata, että laadullisilla menetelmillä saadaan myös paljon tärkeää tietoa, joka ei välttämättä sieltä niin kuin määrälliseltä menetelmien puolelta näykään. Eli yhdistämällä näitä saadaan monipuolisesti tietoa. Ja sitten se, mitä monialaisen pitää osaaminen on tässä tutkimusryhmässä, niin sen parempi. Että esimerkiksi sosiaalipsykologille, palvelumuotoilun asiantuntijalle ja graafisen suunnittelun asiantuntijoille on tällaisessa tarvetta. Ja loppukaneettina se, että uskomme, että on mahdollista päästä asiakkaiden valintojen taustalla olevien asenteiden ja arvojen syvempään ymmärrykseen. Se ei ole helppoa, mutta se on ehdottomasti tavoite ja tarpeen, jotta voidaan hyödyntää sitä ymmärrystä sitten esimerkiksi kasvisruokaan liittyvän käyttäytymiseen vaikuttamiseen. Tässä on meidän hieno työryhmämme. Kiitos kaikille siihen kuuluville ja meidän kumppaneille. Kiitos kuulijoille. Nyt mä siirryn tuonne, lopetan tämän esityksen ja siirryn keskusteluareenalle. Kiitos Marjatta, olipa mielenkiintoinen luento. No nyt kun sä oot itse selvittänyt tätä tuuppausta ja tutkinutkin sen vaikutuksia, niin sanoit, että sillä ei ollut nyt tässä tutkimuksessa niin tosi paljon merkitystä, niin mitä sä oot niin kuin yleisesti ottaen siitä mieltä, että kannattaako se tämmöisissä ravitsemuskysymyksissä? Kyllä mä edelleenkin uskon, että kannattaa. Mutta täytyy tosi hyvin suunnitella nämä koejärjestelyt, miettiä tarkasti se, että mitkä on tavoitteet ja jos se semmoinen niin kuin vähän niin kuin uskalluksen ottaminen ja kunnianhimoisten menetelmien testaaminen myöskin voi tuoda hyviä yllätyksiä. Ja tässä meidänkin tutkimuksessa, niin tästä ROSO-tutkimuksesta, josta kerroin erityisesti, niin me ei saatu sellaisia tuloksia, kun me alun perin ajateltiin niistä asioista, mistä me ajateltiin, ei saatu. Mutta sitten taas esimerkiksi niissä haastatteluissa, asiakkaiden haastatteluissa tuli sellaista syvempää ymmärrystä juuri tähän lounasruokailuun liittyen. Joo. Miten sä ajattelet, että ihan niin kuin käytännön elämän kannalta, että jos ei ole tämmöinen tarkasti mietitty tutkimus, vaan että vaikka yritetään tuupata ihmisiä syömään enemmän palkokasveja niin kuin ihan käytännössä, niin miten sä ajattelet, että se niin kuin toimii? No sen tyyppistähän itse asiassa tehdään paljon erilaisissa ruokalaissa ja ravintoloissa. Esimerkiksi noutopöydissä on ensin runsas salaattiosuus ja ilahduttavan paljon nykyään myös palkokasvituotteita, siis prosessoimattomia. Ja nykyään on sitten myöskin, jos on pääruokavaihtoehto ja liha- tai kalavaihtoehto, niin se kasvisruoka vaihtoehto voidaan painaa siihen linjastolla ensimmäisenä, jolloin se on vähän niin kuin siinä kanssa, siitä tuupataan niin. Sillä tavalla noin kevyesti. Hienovaraisesti. Niin. Toki voi olla muitakin syitä tässä toimialalla tehdä tällaisia järjestelyjä, mutta haluan uskoa, että siinä on tämä terveellisyys myös niin. Tavoitteena. Joo. Joo, oikein kiinnostava aihe ja tästä voisi keskustella koko illan.
ihan juuri mennään näihin yleisökysymyksiin. Ihan viimeinen vaan loppukaneetti, että mistä tämän reseptin nyt saa? Että tuli ihan nälkä, kun oli niin hyvän näköistä pastaa. No sen annoksen resepti ei ole julkinen, ikävä kyllä. Ja itse asiassa se annos rakennettiin tätä tutkimusta varten. Joo. Sen kaupallistamisesta ei ole ollut puhetta vielä, mutta toivon, että jotain vastaavaa tulee jatkossa. Kiitos paljon. Nyt meillä oli yleisökysymys. Joo, eli täällä on yleisökysymys. Olisiko pastan tuuppauskokeessa pitänyt olla huomattavasti suurempi otos ja olisiko paikkoja pitänyt olla useita? Ja Rosso aika suurella todennäköisyydellä erittäin vähän uusia omaksujia. Rosso ei edusta koko väestön tasolla otosta. Nopeampaa kommunikaatiota ravintolapuolen bisnekset vetäjien kanssa samoin. Ei kun uudelleen testaamaan. No tässä oli paljon erittäin oleellisia asioita. Juuri niin, että se oli meille vähän pettymys, tai suurikin pettymys, että se meidän herkkisannos oli siellä ruokalounaslistalla niin monen muun vaihtoehdon joukossa. Ja tämä ravintola ei ollut mikään kovin iso. Saisinko mä nähdä vielä niitä kysymyksiä? Siinä oli niin paljon hyviä. Sitten tämä Rosso ja nimenomaan Kouvola ei pääkaupunkiseudun ravintola valittiin sen takia, että pääkaupunkiseudulla nyt ollaan jo niin kuin täällä on enemmän tätä kasvisruokatarjontaa ja ajateltiin, että mennään niin kuin hypätään syvään päähän tässä. Siis Rosso ei edusta koko väestön tasolla otosta, ei missään tapauksessa, eikä niin kuin semmoiseen pyrittykään. Joo, tuosta heitän palloa tuosta ravintolapuolen bisneksen vetäjien kanssa, niin heitän palloa Helsingin yliopiston tälle tutkimusryhmälle, joka tämän varsinaisen valmisteen on kehittänyt. Ja uudelleen testaamme kyllä jo vähän eri setillä, mutta on tarkoitus nyt selvittää myös tällaisen niin kuin sosiaalisten normien vaikutusta kasvisruoan valintaan, eli sitä, että jos miten tieto siitä, että mitä aikaisemmat asiakkaat ovat valinneet ja ovat pitäneet näistä testattavista annoksista, niin miten se vaikuttaa sitten seuraavien asiakkaiden valintoihin. Mehän ollaan lauma-eläimiä me ihmiset. Saanko hei kommentoida mielestäni tuo oli hirveän hyvä nosto toi, siis tämä otoskysymys juuri, ja jotenkin siitä vaan tulee mieleen, että nythän näissä meidän tämän illan esityksissäkin tuli tosi hyvin niin kuin esiin se, että me tarvitaan tosi erilaisia tutkimuksia, jotta me ymmärretään oikeasti tätä niin kuin siirtymää näihin kestäviin ruokavalioihin niin kuin entistä syvemmin. Eli me tarvitaan sitä väestötasoa, me tarvitaan kokeellisia tutkimuksia ihmisillä, ja me tarvitaan myös laadullista tutkimusta. Joo. Ja jotenkin, ja sitten tuli juuri mieleen tämä, että myöskin näissä eri väestöryhmissä, ja se, että me ymmärretään myös se, että ruoankulutuksessa on näitä väestöryhmittäisiä eroja myös Suomen sisällä. Me tiedetään, että koulutettu väestön osa syö terveellisemmin kuin ne, joilla on matalampi koulutus esimerkiksi. Tai se, että naiset on lähempänä ruokasuosituksia noin keskimäärin kuin miehet. Tarkoitushan on, että koko väestössä tämä siirtymä olisi mahdollinen.
Kyllä, ja toi oli itse asiassa tosi kiinnostava juuri toi niin kuin ravintolamaailmaan menevä tutkimus, koska joukkoruokailuhan on ehkä ottanutkin ja varmaan ottaa jatkossakin nämä palvokasvit ja tämmöiset kasviperäiset proteiinilähteet hyvin huomioon, mutta just sitten ehkä ravintolaan mennään syömään vähän toisenlaista ruokaa, niin on tosi kiinnostavaa just, että tietää vähän, että kuka siellä valitsee ja mitä ja millä tavalla se pitäisi olla esillä ja näin. Ja kuitenkin, vaikka meillä onkin tämä niin kuin työpaikkaruokailu, niin kaikissa työpaikoilla ei ole sitä omaa ruokailua, vaan heillä voi olla tämä lounasetu ja sitten he menevät ravintolaan. Eli siinä mielessä myös nämä ihan ravintolat on tosi tärkeä kohderyhmä meille. Ehkä joku fine dining-juttu ei nyt ole se, juuri se kaikkein tärkein meidän kannalta, mutta just nämä lounasruokailut on hyvin tärkeitä. Nyt olisi taas yleisökysymys. Onko teillä käsitystä, miten suuri osa väestöstä ei voi käyttää palkokasveja osana ruokavaliota? Pavut usein aiheuttavat vatsavaivoja. Onko Niinalla mitään käsitystä? Joo, no siis täytyy sanoa, että ei ole suoraa vastausta tähän. Mm. Eli tätä aspektia ei ole kyllä käsittääkseni niin kuin tutkittu. Mutta on selvää tietenkin, että palkokasvit on sellainen niin kun, elintarvike, joka voi aiheuttaa niitä niin kun vatsavaivoja. Ja sehän on niin kun tunnistettu myös, niin kun, että kyllä Helsingin yliopistollakin on tutkittu näitä vatsavaivoja palkokasvien lisäämiseen liittyen. Mutta jollain lailla ehkä tulee niin kun mieleen vaan se, että jos palkokasvit ei ole niin kun tavanomainen elintarvike, jota tulee paljon käytettyä, niin kyllä se siirtymä tietysti voi niin kuin tuntuukin niin kuin lisääntyneinä vaivoina niin kuin tavallisemmallakin, niin kuin, että vaikka ei olisi mitään erityistä. Että jollain lailla niin kuin se, että, niin kuin, että se siirtymä tehdään niin kuin pikkuhiljaa lisäämällä palkokasveja vähän kerrallaan, käyttämällä niitä osana, niin kuin vaikka jotain korvaa jostain liharuuasta osan palkokasveilla, lisää pikkuhiljaa, kokeilee eri lajeja, kiinnittää huomiota siihen niin kuin ruoanvalmistusmenetelmiinkin, niin silläkin on merkitystä, että mulle ei ehkä tule muuta tästä mieleen, mutta Sari ehkä tietää vielä enemmän. No tästä papumiestutkimuksesta voisin sen verran kommentoida, että meillä kyllä oli tutkimusta myös, me kyselimme osallistujilta tällaisia asioita. Me ei olla virallista analyysiä tehty niistä, eli mä en voi nyt mitään virallisia tuloksia ihan suoraan sanoa, mutta vähän sellaisia viitteitä olisi, että jos ajatellaan, monet niin kuin tekee kliinistä työtä ravitsemusterapiassa esimerkiksi, niin he saattaa sanoa asiakkaalle, että muutaman viikon kuluessa niin kuin lievittyy. Ja varmaan joillakin saattaa näin käydäkin, mutta voi olla vähän semmoista viitettä nyt meidän tämän papumiehenkin perusteella, että ei ne välttämättä niin kuin, siis ihan kokonaan niin kuin poistukaan. Mutta sitten toisaalta oli myös sellaista, että saattaa niin kun se aineenvaihdunta nopeutua tai niin kun tarve käydä sitten vessassa useammin. Että näähän voi olla ihan, jos et sä oot semmoista ruokavalioa noudattanut, niin nehän on kai aika luontaisia reaktioita ihmiskehossa, kun se alkaa muuttua. Että se voi olla niin uusi kokemus, että sitä ei niin kun tunnista ja pitää tosi outona. Että ehkä siihen kannattaa vähän suhtautua osittain niinkin, että se kuuluu ihmisen normaaliin, osat niistä kuuluu ihmisen normaaliin toimintaan, mutta toki puhutaan, meilläkin oli niin kuin terveitä koehenkilöitä, että sitten toisillahan on ihan niin kuin toiminnallisia ongelmia, siis kaikkia ihan sairauksia suolistojutuissa, niin ne on sitten tietysti asia aivan erikseen. Joo. Ja tuossa se kuitu, kun tulee voimallisesti ruokavalioon, niin kyllähän se niin kuin rupeaa tuntumaan, siis ihan konkreettisia tuntemuksia ihmisen ruoan sulatuksessa, että ne on aika normaaliakin reaktioita osa. Mm. Eli ihan summa summarum, että kannattaa vähitellen ottaa palkokasveja käyttöön, ja tosiaan niissä on paljon kuitua, nopeuttaa sitä ruoan läpimenoa. Ja sitten jollakin voi olla sitten vähän vaikeampiakin vaivoja siis, mutta suurimmalla osalla ihan siedettäviä. Nyt olisi taas yleisökysymys.
Kun suositellaan 500-100 grammaa päivässä käytettäväksi palkokasveja, onko se siis kypsiä tuotteita keitettynä vai kuivapainona? No, mä voin itse vastata tuohon, että se on niin kuin kypsiä tuotteita, eli se ei ole mikään sellainen ihan mahdoton määrä, että se aika helposti, jos niitä käyttää, niin tulee. Ja nyt tulisi vielä seuraava kysymys. Koskeeko punaisen lihan rajoittamissuositus myös keinolihaa, viljeltyä lihaa? Jos koskee, onko keinolihan kehittäminen tarpeetonta? Jaa, nyt tulikin ihan sellainen kysymys, että en osaa ihan itse vastata, osaisiko niin. No joo, mietin just tota, että mä luulen, että sitä ei ole kyllä huomioitu niin kuin ravitsemussuositusten niin kuin laatimisessa, että se on kuitenkin sen verran niin kuin uusi tulokas niin kuin tässä niin kuin tällä alueella. Eikä kaupoistakaan saa. Niin, nimenomaan, että tota, et melkein vastaisin, että se ei koske sitä. Joo. Että et ehkä ennemmin niin kuin ajattelisi, että tietenkin niin kuin keinolihan niin kuin kehitysprojektit on aika tärkeitäkin niin kuin tässä ruokavalioiden kestävyyssiirtymässä. Ehkä 10 vuoden päästä, kun tehdään uudet pohjoismaalaiset, niin voi olla, että siinä otetaan asiaan kantaa. Ja esimerkiksi mikrobiproteiinilähteet, joita ollaan kehittämässä. Joo, no niistä ei ole vielä semmoista tutkimusnäyttöä, niin niihin ei otettu kantaa. Mutta se on sitten tulevaisuutta. Ja nyt olisi taas yleisökysymys. Onko joukkoruokailu saatu mukaan papujan käyttöön? No mä voin vaikka aloittaa tuosta, että tiedän, että moni tämmöinen isompi joukkoruokailuyritys on ottanut ihan aktiivisesti vaikka kouluruokaankin, yrittänyt kehitellä reseptejä, on ollut tämmöisiä erilaisia hankkeita, missä on kehitelty joukkoruokailureseptejä. Esimerkiksi XAMK on ollut näissä mukana ja heiltä löytyy tällainen sivusto, missä on saatavilla joukkoruokailuun tarkoitettuja reseptejä. En osaa sitten sanoa, että onko ihan kaikki lähtenyt. Varmasti on niitä reseptejä kehitetty ja tuotteita tuotu. Ja varmaan tehdään koko ajan lisää töitä tämän asian eteen. Olisiko teillä tästä enempää tietoa? No meillä Lukessa on tehty tähän Leg for Life-hankkeeseen juuri sellainen aika laaja selvitys ruokapalvelujen asenteista ja toiminnasta liittyen palkokasveihin. Ja tulokset ei ole vielä täysin analysoitu, joten niistä nyt kannattaa aika varovasti vielä puhua. Mutta näyttää siltä, että palkokasvien käyttäminen varsinkin lisukkeina on aika selvästi kasvanut ja niin kuin niitä käytetään suhteellisen paljon. Joo, saako vielä kommentoida? Tuohan on hirveän, niin kuin, siis jotenkin ajattelee, että sehän on tavallaan semmoinen niin kuin jatkuva niin kuin projekti tavallaan tässä joukkoruokailun maailmassa se, että miten todella niin kuin sitä ympäristöä, valikoimaa, kaikkea kehitetään siihen, että nämä kasvivoittoinen ruokavalio olisi mahdollinen ja ihmisten olisi helppo valita näitä kasvisruokia siellä ja palkokasveja sisältäviä ruokia, että niin kuin kaikkihan ei kerralla niin kuin onnistu. Mutta tykkäsin just tuosta ajatuksesta, että nimenomaan noi niin kuin lisäkkeidenkin niin kuin muodossa, että sekin kertoo siitä, että palkokasveja voi hyvin monilla tavoilla lisätä ruokavalioon. Että sen ei tarvitse olla sen pääruuan välttämättä, mistä ne palkokasvit tulee, vaan se voi ihan hyvin olla lisäke. Papuja, herneitä lämpimänä lisäkkeenä, salaatin osana lämpimät palkokasvit. Ja sitten tietysti myös nämä kaikki just elintarviketeollisuuden kehittämät raaka-aineet, joita sitten joukkoruokailun ja ruokapalvelut voi käyttää sitten siellä niin kuin, ruoan valmistuksessa ja siihen liittyvä reseptiikan kehitys koko ajan niin kuin menee eteenpäin.
kyllä. Sen verran voi vielä sanoa ihan tää nyt omasta kokemuksesta, että mun lasten koulussa on aina tarjolla myös kasvisruoka, eli siellä on joka päivä myös kasvisruokaa tarjolla, mitä lapset voi valikoida. Ja nyt olisi taas yleisökysymys. Toimin kouluruokailussa, jossa vielä paljon tehtävää. Vapaalla ruokaillessani esimerkiksi ravintolassa haluan maistaa kasviproteiinituotteista tehtyjä annoksia, koska kaupoissa on nykyään jo niin paljon uusia tuotteita, että on mahdotonta tutustua kaikkiin tutustua. Siispä totean, että kokeilla ja reseptien laatioilla on suuri merkitys kasviproteiinituotteiden edistämisessä. No, olen ihan samaa mieltä ja etenkin niin kuin nuorten ja lasten ruokailussa musta olisi tosi hyvä, että jollain tavalla näitä lapsia totutettaisiin niihin kasviruokiin aika pienestä pitäen ja niitä voisi ehkä maistelluttaa tai niin kuin koulussa ehkä ottaa jollain tavalla niitä koululaisia mukaan siihen, että mikä sitten olisi se paras tapa, mutta jossain on tehty tosi hienoja tämmöisiä osallistamisprojekteja, että lapset on saanut itse olla ideoimassa näitä kasviruokia, että se on tosi tärkeää, tämä osallistaminen. Ja saanko mä sanoa sen, että on todettu, että annosten nimeäminen on todella tärkeää. Joo. Että sillä luodaan mielikuvia jo etukäteen. Ja ajatellen esimerkiksi lapsia ja nuoria, niin ei nyt mummoa ankan jotain, mutta vähän jotain samantyyppistä mielikuvitusta kutkuttavaa. Joo, itse asiassa tuosta muistan lukeneeni, että jossain oli tehty, en muista nyt niitä esimerkkinimiä, mutta tosi sellaisia hauskoja nimiä oli, se liittyy kyllä enemmän, taisi olla niin kuin järvikalatuotteisiin, ja siinä oli vaikka mitä mielikuvituksellisia nimiä, ne oli ollut tosi suosittuja. Itse jotenkin ajattelen, että kun siellä on makaronilihalaatikko ja sitten on vain kasviversio, mutta tosiaan se kaikki tämä tuotteistaminen on tosi tärkeää. Ja nyt olisi seuraava yleisökysymys vuorossa. Tukeeko kauppa mielestäni riittävästi kasvipainotteisiin ruokavalioihin siirtymistä? Jos ei, mitä asialle tulisi tehdä? No, kauppaa voisi tietenkin osallistaa, että sitten kun me ollaan saatu nämä uudet ravitsemussuositukset julkistettua ja alkaa se varsinainen jalkauttaminen, niin yritetään saada näitä kaupan alan toimijoita siihen mukaan. Esimerkiksi tällaisen esimerkin kuulin Norjasta, että kun he olivat julkaissut nämä ravitsemussuositukset, niin he olivat saaneet tähän tämmöisen Norjan suurimman kauppaketjun mukaan sillä tavalla, että kun he suositteli 500-800 grammaa kasviksia, marjaa ja hedelmiä päivässä, niin näillä tällä kauppakeskuksella oli tietyn ajan, tai en tiedä oliko jatkuvasti, mutta oli 8 kasvista, marjaa ja hedelmää joka päivä erikoistarjouksessa, että he lähti tällä tavalla siihen mukaan, että toivottavasti Suomessakin saataisiin näitä kauppaketjuja siihen mukaan. Sellainen nyt tuli ensin mieleen, mitä voisi tehdä. Kyllähän kauppa, niin kuin noin yleisesti ottaen ruokakaupat ja siihen liittyvät, niin nehän on hirveän tärkeä osa niin kuin meidän ruokaympäristöä. On. Siellä kyllä voidaan, niin kuin, siis varmasti paljon on jo Suomessakin tehty, eri ketjut on lähtenyt tekemään tätä, mikä on niin kuin tosi upea juttu. Mm. Mutta että just sitäkin vaan sitten täytyy niin kuin jatkaa. Ja juuri se, että miten ihmiset siellä kaupassa sitten niin kuin parhaiten juuri löytää ja saa sen inspiraation siihen, että lisätään kasviksi ja lisätään palkokasveja. Ja miten ne palkokasvituotteet parhaiten esimerkiksi voisi löytyä sieltä kaupasta. Mitkä ne on esillepanot eri tuotteilla. Ja juuri kun tästä mainonnasta tavallaan puhutaan, sehän on kaupoille hirveän tärkeä asia, tämä niin kuin mainonta. Että miten siitä mainonnasta saisi niin kuin myönteistä, juuri sitä kestäviä ruokavalioita tukevaa niin kuin entistä paremmin. Et sen sijaan, että mainostetaan niin kuin
näin niin kuin ravitsemustieteilijänä ajattelee, niin. että voisi niin kuin jättää vähemmälle sitä niin kuin, niin. tavallaan vaikka esimerkiksi energiatiheiden elintarvikkeiden mainontaa, joita, mm. joita me ei toivota, että väestö lisäisi kulutusta, mm. vaan nimenomaan sitä niin kuin ruokailoa siitä kasviperäisestä ravinnosta. Kyllä. Niin, kyllä siinä on paljon. Paljon tekemistä ja voisi myös, tai tuli itselle mieleen, että olisi aika kiva, jos olisi tällaisia niin kuin maistiaisia vaikka tällaista uusista kasviproteiinilähteistä, kun ihmiset ei ehkä löydä niitä tai tiedä ja olisi tämmöisiä helppoja, että nyt on tällaista ja tällaista tässä näin, niin sitten joku intoutua ostamaankin, kun saisi maistella sitä. Joo, ja mun mielestä ainakin nämä isoimmat toimijat Suomessakin, niin kaikki on ottanut sen planetaarisen ruokavalion jollakin tavalla niin kuin strategiseen ja siihen niihin vastuullisuustavoitteisiin mukaan. Ja kyllä tässä nyt jotenkin tuntuu, että ainakin muutaman viimeisen vuoden aikana on nimenomaan niin kuin kasvipohjaisen tarjontaa korostettu näissä liikkeissä. Ja sittenhän näillä toimijoilla on myös näitä appeja, missä sitten voi myös sitä omaa käyttöönsä seurata niin kuin ravitsemussuosituksiin verrattuna esimerkiksi omia kasvisten kulutusta. Että kyllä siellä ainakin jonkinlaisia toimia tehdään, mutta mikä on se riittävä taso ja missä se menee sitten ne liiketoimintaa, kun ajattelee, niin siellä on niin kuin omat logiikat, että kuinka paljon voidaan asioille tehdä. Yksihän on se myös se sitoumus, jonka voi nähdä tämmöiset niin kuin kaupallisetkin toimijat ja joukkoruokailu voi tehdä, että he voi sitoutua. Näitä on tätä valtion ravitsemusneuvottelukunta tehnyt näitä niin kuin sitoumusravitsemuskriteereitä niihin. Siinä voi olla vaikka, että vähennetään suolaa tai tyydyttynyttä rasvaa ja sitten lisätään kasviksia ja monenlaisia, vähennetään sokeria ja niin edespäin, tai lisätään sydänmerkkituotteita. Että tällaisia sitoumuksiahan nämä kaupankin toimijat voi tehdä, ja hienosti ovat tehneetkin. Ja nyt kun tulee nämä uudet kansalliset suositukset, niin me varmaan vielä tuunataan näitä uusia kriteereitä sinne, että niin sitten vaan joukolla kaupan toimijoille sitä mainostamaan, että he tekevät näitä sitoumuksia sitten jatkossakin. Nyt olisi taas uusi yleisökysymys. Millaiset palkokasvien tuuppausmenetelmät voisivat toimia kaupassa? No tässä ehkä vähän tulikin jo, puhuttiin sitä esillepanosta ja tietenkin hinta olisi yksi, että jos niitä voisi olla vaikka tarjouksessa ja näitä maistiaisia, että nämä tuli itselläni mieleen, mutta mitä teille, tuleeko teille vielä lisää mieleen, että miten kauppa voisi tuupata ihmisiä? No siis sitähän jo tehdäänkin, että niin kuin, satokalenterin mukaisesti nostetaan esille niitä tuotteita, joiden satokausi on juuri meneillään. Ja sama, tai se varmaan voisi toimia palkokasvienkin osalta. Tuleeko teille vielä jotain? Joo, no siitä mainonnasta jo puhuttiin kanssa. Se vähän meni jo. Joo, tai noin mitä äsken puhuttiin, niin se vähän oli tätä samaa. Mutta hyvä Satu, kun muistit tuon hinta-asian, koska sehän on yksi semmoinen kyllä isoin, niin kuin maun ohella niin kuin hinnalla on iso vaikutus siihen, mitä ihmiset niin kuin valitsee ostettavaksi, mutta sehän on tietysti kytköksissä sitten laajemmin kanssa tähän niin kuin ruokajärjestelmään ja muuhun, että miten tavallaan niin kuin saadaan niin kuin terveelliset tuotteet oikeasti niin kuin edullisiksi, että se onkin sitten, sekin on monimutkainen asia tietenkin. On, mutta sitten voisi ehkä, tai niin kuin ajatellaan, että ehkä sellaistakin voisi niin kuin olla jotain sellaisia reseptejä, mitä tuotettaisiin, että voisikin tehdä vaikka tämmöisistä niin kuin tölkkipavuista, mitkä on oikeasti tosi edullisia, että kaikkeen ei tarvi olla sit semmoista niin kuin tosi pitkälle tehtyä tuotetta, mikä on sitten vähän arvokkaampaa, että voisi tämmöisistä aika edullistakin tuotteista saada. Joo, ja se on totta ehkä erityisesti niin kuin just palkokasvien kohdalla, että se mitä meillä Leg for Life-hankkeessa on tosi paljon puhuttuhan on juuri se, että tarvitaan sekä niin kuin sitä, että kulutusta lisätään niin, että se tulee se
ihan puhtaat raaka-aineetkin tutuksi ja niiden niin kuin kulutus lisääntyy, mutta sitten toisaalta tehdään myös helpoksi niin, että on niitä valmiita tuotteita. Että molempia ikään kuin tarvitaan siihen siirtymään. Kai. Joo, näin on. Ja sitten olisi taas uusi yleisö kysymys. Omassa työssäni palkohankkeen vetäjänä pyrin tiimimme kanssa kehittämään herkullisia reseptejä eri tarpeisiin. Lihansyöjä ja sekasyöjä ajatellen on tarpeen tarjota ruokaa, jonka maku, nimitys ja ulkonäkö ovat houkuttelevia. Nykyretoriikka ja tapa tuoda kasviproteiinituotteita lihankorvikkeita korostaa vastakkainasettelua. Suostuttelu ja tuuppaus voisivat toimia astettaisella lähestymistavalla. Onko tällaista testattu Suomessa? Mä en itse asiassa osaa nyt sanoa, että onko ihan testattu Suomessa, mutta on ehdottomasti samaa mieltä tämän kysymyksen tekijän kanssa, että ei ole mitään tarvetta tehdä tällaista että turhaa retoriikkaa ja vastakkainasettelu on musta tosi tyhmää, että ihan lihansyöjäkin voi välillä syödä palkokasveja ja vaikka kasvishernekeittoa, että ei siinä tarvi nyt ryhtyä vegaaniksi, että voi syödä niin kuin palkokasveja ja korvata jonkun aterian sillä. Mutta en tiedä, onko tämmöisiä niin kuin suostutteluja, erityisiä tuuppausmenetelmiä. Katson tässä vasemmalle puolelle, niin osaatko sanoa, onko ei ihan suoraan tule mieleen, mutta sen olen huomannut, että viime aikoina näiden lihaa korvaavien tuotteiden tai sitä nimitystä on ehkä, sen rinnalle on tullut myös tuotteita, jotka eivät yritä ja joita ei markkinoida lihan korvaajina, vaan itsenäisinä omina tuotteinansa. Mm. Ja siitä tykkään kovasti. Joo, se kuulostaa munkin mielestä hyvältä. Niin se on ehkä jotenkin tämä, että kun ravitsemustiede on jotenkin tullut myöskin niin kuin tavallaan sillain ihan niin kuin kansan keskuuteen tavallaan niin kuin monella tavalla ja tässä retoriikassa juurikin, että mä oon ihan samaa mieltä ja mun mielestä tämä oli erittäin hyvä nosto niin kuin siinä, että eihän tässä niin kuin, että nimenomaan tätä polarisaatiota ja vastakkainasetteluja niin kuin tulisi pystyä jollain lailla niin kuin purkamaan, että loppujen lopuksi niin kuin, että me ajateltaisiin, että me syödään ruokaa, oli se mitä vaan. Niin, ja välillä ruokaa, erilaista. Välillä erilaista, ja niin kuin niin kuin kasvivoittoisesti pääasiassa kasvikunnan tuotteita, sitten voi olla lihaa, voi olla kaikenlaista, ja tavallaan kenenkään ei tarvitsisi ajatella koko ajan niitä ravintoaineita siellä taustalla. että vaikka se on niin kuin meille tutkijoille tärkeä asia ja me puhutaan niistä, koska me seurataan näitä asioita ja tutkitaan näitä asioita. Mutta että ihan niin kuin meidän arjessa, niin turhaan me niin kuin sitä mietitään. Jos nauttii niistä ruuista, mitä meillä on tarjolla. Kyllä, ja välillä voi vaikka yhdistää jauhelihan joukkoon papuja laittaa vähän vähemmän jauhelihaa, että sekin on ihan hyvää. Että et se ei tarvitse olla niin vaikeaa. Nyt olisi taas yleisökysymys. Miten varhaisteinipojat saadaan tähän keskusteluun mukaan? Näyttää siltä, että he eroavat aika paljon tämänpäiväisen keskustelun ytimestä. No se onkin vaikea kysymys. Voi sanoa, että on teinejä, että he ovat varhaisteinejä, mutta mä teen kotona välillä, tai siis monta kertaa viikossa kasvisruokaa, ja sitten kun ei ole mitään muuta, niin kyllähän sitä syö sitten. Mutta jos tästä alkaa oikein keskustelemaan, niin kyllähän ne kaikki sellaiset tietyt niin kuin varhaisteinipojilla voi olla semmoisia vähän, nyt että kun he etsii sitä omaa miehuuttaan, niin pitää olla niin kuin jotenkin vähän sitten niin kuin jyrkempi kuin ehkä olisikaan, että ja sitten kun kaverit tai jopa ehkä kotona tulee tiettyä, että tiettyjä asenteita, jotka sitten toistuu sieltä, että toisaalta niin tiedän myös teinejä, jotka on ihan kasvissyöjiä pojistakin, että ehkä ei voi yleistää, mutta ehkä se on vähän semmoinen trendi.
Saisiko Niina sanoa tästä asiasta? Tuli vaan just mieleen, että tavallaan niin kuin mä jollain lailla haluaisin ajatella, että nuoriso on kuitenkin se voima, voima myös tässä niin kuin siirtymässä. Että mä uskon, että nuorta polvea niin kuin erityisen paljon kiinnostaa myös niin kuin tämä niin kuin se, että maapallon kantokyky säilyisi hyvänä ja tota, että ympäristökysymykset kiinnostaa nuoria. Ja jollekin tavallaan se ympäristönäkökulma voi olla se, joka sitten tavallaan auttaa tavallaan siinä myös niin kuin ruokavalinnoissa. Et niin kuin jollain lailla haluaisin ajatella, että voitaisiin olla avoimia niin kuin nuortenkin niin kuin omalle ajattelulle ja toisaalta niin kuin just pitää yllä sitä niin kuin myönteistä ruokapuhetta. Että siinä on kyllä Satu samaa mieltä sun kanssa, että kyllähän se sieltä kotoakin niin kuin lähtee. Ja tota siitä, että miten siitä ruoasta niin kuin yleisesti meidän yhteiskunnassa niin kuin puhutaan. Ja kyllähän se on musta hirveän tylsää, kun jossain välillä poliitikotkin ottaa niin kuin ikävästi kantaa, kun jossain on kasviruokaa, niin miten niin kuin sitten, tai millaisen kuvan sitten niin kuin nuoret siitä saa. Et tota, niin onhan vaikka jotain pinaattikeittoa ja pinaattilättyä ja tämmöistä kesäkeittoa ollut ihan mun kouluajoista asti tarjolla, eikä se ollut ikinä niin kuin mikään iso asia. Mutta niin kuin nyt se on jotenkin politisoitunut vähän, että se on musta ikävää. Ja sitten meillä olisi vuorossa seuraava yleisökysymys. Mikä on henkilökohtainen tavoitteesi valkokasvien käytölle? Ja sitten tässä on, että 25% on vastannut muutaman kerran viikossa tai harvemmin. 30-60 grammaa päivässä on vastannut 38% ja 100 grammaa päivässä 38%. Et onko tässä tämä nyt 6 ihmistä vastannut? Luenko mä tätä nyt oikein? 8 ihmistä on vastannut, anteeksi. Joo, eli tota, tämä on itse aika hyvä tulos, että en tiedä, edustaako koko Suomea, mutta edustaisikin, että kuulostaa hyvältä. Mitäs mieltä olitte kyselyn tuloksista? Siis tuosta tulee just vaan mieleen, että tietenkin mä uskon, että meillä nyt tänään tässä on niinku läsnä ja kuulijoina niinku paljon ihmisiä, jotka niinku on näiden asioiden niinku kanssa tekemisissä. Et tietenkin sehän niinku myös heijastuu tietysti tähän tulokseen, mutta toisaalta se niinku on mun mielestä hyvä asia, koska nythän meillä tähän kertoo siitä, että meillä on Suomessa tahtotilaa tähän. Kyllä. Et kun osallistuja kuitenkin on niin laajasti eri sektoreilta tässä, niin yhdessähän tämä muutos tehdään. Näin on, oikein hyvä puheenvuoro. Joo, ja itse asiassa nyt kello on niin paljon, että meillä onkin tämä aika on tässä vierähtänyt kuin siivillä, ja meillä on tämmöinen loppuyhteenvedon aika. Ja tosiaan tämä keskustelu on minusta ollut tosi kivaa ja monipuolista, ja kiitos tosi paljon yleisölle, olette tehneet tosi hyviä kommentteja ja kysymyksiä. En tiedä, ollaanko kaikkiin pystytty ihan kattavasti vastaamaan, mutta yritetty ollaan ainakin. Ja tosiaan tänä iltana ollaan puhuttu näistä ravitsemussuosituksista. Niina Kaartinen kertoi näistä mallinnuksista, että kun siirrytään kasviperäisempään ruokavalioon, että kuitenkin aika hyvin riittää niin kuin väestötasolla ravintoaineiden saanti. Että sitten ihan siinä kaikkein ympäristöystävällisimmissä, missä oli kaikkein vähiten sitten näitä lihaperäisiä tuotteita, niin siinä oli muutamia vitamiineja, joita sitten kannattaa tarkkailla naisten kohdalla. Ja sitten meillä oli papumieskeskustelu. Papumies tämä on mun ihan lempparitutkimus, eli tässä korvattiin osa lihasta näillä paputuotteilla ja havaittiin, että sillä oli ihan myönteisiä terveysvaikutuksia. Ja jäi ihan muutamia avoimia kysymyksiä, ja mä odotan nyt todella paljon näitä papumies kakkosta ja papunaista ja papuikääntyneitä ja papulapsia, eli toivottavasti saadaan myös jatkoa tälle tutkimukselle. Ja sitten meillä oli Marjatan erittäin kiinnostava
tutkimus tästä tuuppaamisesta ja miten sillä voi ravintolaympäristössä auttaa valitsemaan tällaista, tässä oli nyt papupasta ja sitä odotan erittäin kiinnostuneena tätä reseptiä. Toivottavasti se vielä tulee meidän kaikkien saataville. Eli meillä oli tosi mielenkiintoinen ja hyvä ilta mun mielestä ja toivon, että yleisö myös sai tästä keskustelusta sitten paljon irti ja näistä, ainakin luennot oli loistavia ja toivon, että kaikki ilmoittaudutte sinne uusien kansallisten ravitsemussuositusten julkaisutilaisuuteen 27.11. että mulle vaan sähköpostia siitä. Oikein hyvää illan jatkoa kaikille ja kiitos kun seurasitte. Ja sitten tässä tämä seuraava papu ja pallon parhaaksi yleisöluentosarja siis jatkuu nyt syksyllä. Seuraava osa on 7.10. samaan aikaan ja sitten silloin puhutaan sitten vähän eri kannalta tästä asiasta, kun nyt puhuttiin niin kuin ravitsemuksesta ja tästä näin, että miten valita näitä papukasveja, niin silloin puhutaan, että kestävyyden hintapuntarissa, että vähän eri näkökohtaa tähän luentosarjaan. Eli tervetuloa myös sinne, että siellä on sitten Lukesta kaksi tosi kiinnostavaa luentoa, kuten tuosta näette.